No niin, tervetuloa tähän Helsingin vapaaehtelijöiden järjestämään vapauksien vaalipaneeliin, joka aiheena on ajatuksen uskonnon omantunnon vapaus ja ihmisten yhdenvertainen kohtelu myöskin uskonnosta ja vapautuksesta riippumatta. Mä olen Esa Rikoski ja tässä toimintajuontajana toimin vapaaehtoistyön pohjalta aktiivina vapaaehtelijöiden liitossa ja myöskin tässä Helsingin vapaaehtelijöissä. Meillä on täällä edustava joukko paneelissa edustajia nykyisistä edustamista puolueista kristillisliittoa lukuun ottamatta. Heillä on tänään tämmöinen mediapäivä Yleisradiossa, niin he on tänään sitten muuten runsaasti äänessä. Mutta, ja sitten sain tietää, että täällä yleisössä saattaa olla joku myöskin ehdokas, joka voi jossakin vaiheessa mainita itsestään, eli nostakaa käsi ylös, onko täällä muita ehdokkaita. No niin, kiitos. Eli ihan tilaisuuden aluksi haluaisin sanoa vielä tästä uskonnon vapaudesta, ajatuksen uskonnon vapaudesta sen verran, että siinä on todellakin kaksi puolta, eli oikeus kuulua uskonnolliseen yhdyskuntaan ja liittyä siihen ja oikeus harjoittaa uskontoa ja oikeus julistaa muille omia ajatuksia. Ja sitten se toinen, saman vapauden toinen puoli on oikeus olla kuulumatta uskonnolliseen yhdyskuntaan, oikeus erota siitä samaten kuin oikeus olla osallistumatta uskonnonharjoitukseen ja sitten oikeus olla tuomatta julki uskonnollista tai muuta myöskin uskonnotonta katsomustaan. No sitten tältä pohjalta voidaan sitten tarkastella, että miten sitä on toteutettu Suomessa. Ja sitten toinen perusoikeus, joka liittyy tähän, on siis tämä ihmisten yhdenvertainen kohtelu uskonnosta tai vakaumuksesta riippumatta ilman hyväksyttävää syytä. Ja tällaisena hyväksyttävänä syynä on katsottu voiva olla niin sanottu positiivisen erityiskohtelun perusteet, esimerkiksi tosiasiallisen yhdenvertaisuuden edistäminen esimerkiksi vähemmistön puolelta. Ja tämän yhdenvertaisuuden osalta on juuri tapahtunut sellaista uudistusta, että Suomessa on sitten hyväksytty yhdenvertaisuuslaki, joka selvästi niin kuin täsmentää ja laajentaa tämän yhdenvertaisuusperiaatteen soveltamista. Ja siellähän on muun muassa uutuutena se, että tai sen soveltamisala laajennettiin aikaisempiin lakeihin verrattuna, ja sitten se, että tästä pääsäännöstä yhdenvertaisesta kohtelusta niin poikkeamisesta pitäisi säätää lailla, ja siitä varmasti tässä tulevalla vaalikaudella voi tulla haasteita ja soveltamista. Vapaaehtelijöiden liitto on uskonnottomien kulttuuri- ja ihmisoikeusjärjestö, ja meidän näkökulmasta näiden uskonnonvapauden ja yhdenvertaisuuden toteuttamisen osalta Suomessa on edelleen niin kuin käytännön ongelmia, ja sitä osoittaa se, että asiasta on tehty myöskin erinäisiä kanteluita sekä eduskunnan oikeusasiamiehelle ja oikeuskanslerille, ja heiltä on tullut myöskin ihan tärkeitä ratkaisuja. Parasta aikaa on esimerkiksi puolustusvoiman osalta tällainen työryhmämietintö tehty, jossa on tarkoitus uudistaa puolustusvoimaan tilannetta, ja sitten myöskin koulujen osalta on tullut ratkaisuja sekä oikeusasiamieheltä että eduskunnan, että oikeuskanslerilta, oikeuskanslerin päätöksellä noin suurin piirtein vuosi sitten. Eli tämä osoittaa, että tämä asia on ollut niin kuin viimeisen vaalikauden, päättymässä olevan vaalikauden aikana niin kuin esillä, ja sen takiakin on niin kuin syytä varmasti tästä asiasta keskustella. Ja vaikka uskonnot ja vakaumukset sinänsä saattaa olla myöskin tunteisiin liittyviä ja vetoavia juttuja, niin mä uskon, että me pystytään keskustelemaan tässä ihan tämmöisessä hyvässä rauhallisessa hengessä, ja lähtien myöskin siitä, että vaikka voidaan tässä vaihtaa mielipiteitä, niin tarkoitus ei varmaan jokaisella puheenvuoro pyrkii siihen, että muut vaihtaa välittömästi mielipiteitä, ja
ja itsekin päätin, että kaikki ollaan vaihdettu mielipiteitä. Vaikka sekin voisi olla tietysti ihan hauskaa. Ja nyt sitten voitaisiin tehdä tässä alussa sillä tavalla, että ennen kuin mä niin ajattelin vetää siis näin, että mulla on muutamia tämmöisiä kysymyksiä, eli mennään tässä alkupuolella enemmän juontajavetoisesti ja sitten yleisökysymyksiä tulee mukaan näiden muutamien mun ensimmäisten kysymysten jälkeen. Mutta sitä ennen kuin alan näitä tenttaamaan vielä tässä, niin otetaan nyt vaikka eduskuntapuolueiden suuruusjärjestyksessä niin semmoinen, että ihan lyhyesti esittelette itsenne, kuka olet, että meillä on täällä tohtoreita, maistereita, 100-prosenttisia duunareita ja muita hyvää porukkaa, niin mainitsitte lyhyesti tausta. Ja sitten semmoinen kysymys heti, että kun tulitte tänne, onko teillä mielessä, mikä olisi semmoinen yksi asia, mitä tähän uskonnonvapauteen sen eri puoliin tai tähän yhdenvertaisuuteen liittyen, niin olisiko joku sellainen asia, mitä pitäisi uudistaa, mikä teidän mielestä, niin jos niitä on monta, niin valitkaa sitten yksi. Ja Tapani Ruokanen, ole hyvä. Kiitoksia. Minä olen tosiaan Tapani Ruokanen ja olen kokoomuksen ehdokas Helsingissä. Olen tehnyt elämäntyöni toimittajana ja oikeastaan vasta ollut viitisen viikkoa tässä poliitikkona, jos tällaista sanaa vielä uskaltaa edes käyttää. Ja viimeksi oli 18,5 vuotta Suomen Kuvalehden päätoimittaja ja sitten sitä ennen koko ikäni saanut elantoni journalistin hommissa lyhyttä pankkikautta lukuun ottamatta. Olin pankkikriisin aikaan Yhdysvaltain viestintäjohtajana. Mietin tälle tullessa, että mikä tosiaan voisi olla semmoinen asia, joka meitä yhdistää. Ja yhden semmoisen löysin, se on sananvapaus. Me olen tehnyt koko ikäni työtä sen puolesta, ollut myöskin sananvapausjärjestö IPI, International Press Institute, puheenjohtajana Suomessa. Ja se on asia, joka tavallaan on joka sukupolveen istutettava uudelleen, että se ei periydy. Se on erinomaisen tärkeä asia, koska sananvapauteen perustuu koko demokratia, oikeusvaltio, se, että meillä on mahdollisuus käydä vaalit ja vaihtaa johtajat. Kaikki tämä lähtee tästä sananvapaudesta ja myös se, että yhteiskuntaa voidaan uudistaa, voidaan tuoda epäkohdat esityslistalle ja vaatia muutoksia. Tämä on sellainen asia, joka liittyy tähän varmaan tämän illan vapausteemaan. Mun taustani on se, että mä oon saanut koulutukseni kahdella eri tavalla Sanomien toimittajakoulussa. Sen lisäksi mä olen myöskin valmistunut Helsingin yliopistossa teologian maisteriksi. On pappisvihkimys. Ja on myös pappisvihkimys. Joo. 42 vuotta sitten osaat. No niin. Ja sitten Jabe Love, sosiaalinen. Joo, niin kuin tuossa luotaja sanoi, niin Loven Jape, SDP ja Helsingistä. Ehdolla nyt tuonne Arkadianmäelle päivätöissä, niin on satamassa, jotka on tein duunari, ja kaupungin valtuutettu iltaisin. Tuossa mietin, että mikä on sellainen niin kuin päällimmäisiä asioita, niin mietin, että jos mennään suoraan villakoiran ytimeen, niin kirkon ja valtion erottaminen, kaikki ne pienemmät seikat, mitkä meillä on uskonnonvapaudessa ongelmia, niin lähtee siitä, että uskonto ja politiikka erottaa Suomessa toisestaan. Mun mielestä ihmisen vallan ei tule olla uskomuksista kiinni. Kiitos. Ja sitten oliko se niin, että keskusta oli kolmantena? Tapio Huhtitori. Jaha, mä muistin päin. No niin, ole hyvä. Helena Pärtola, ole hyvä. Joo, kiitos. Eli iltaa kaikille. Mä oon tosiaan perussuomalaisten eduskuntavaaliehdokas Helena Kantola. Ja tämmöinen pitkän linjan hallinnon ammattilainen valtionhallinnossa toiminut 14 vuotta. Ja koulutukseltani on juristi. Eli ollut paljon tekemisissä erinäisten lainsäädäntöhankkeiden kanssa. Ja siinä mielessä tämä nyt on ihan yksi sellainen hanke ollut tämä yhdenvertaisuuslaki, joka nyt tietysti on ihan kiintoisa keskustelun aihe tänä iltana. Ottaen huomioon sen, että puhutaan nyt tosiaan uskonnonvapaudesta ja
sen suhteesta työelämään ja koulutukseen? Miten sitä uskonnon, miten niin kuin eri uskontojen edustajat ammatillisesti ovat tasa-arvoisessa asemassa? Mulla ei oikeastaan niinkään ole tässä mitään sellaista erityistä uudistus- tai ajatusehdotusta nyt niinkään esittää mieluummin. Nyt vasta, kun tämä yhdenvertaisuuslaki on nyt vasta astunut voimaan, niin keskustelu on nimenomaan siitä, että mitä se merkitsee nyt sitten tässä jatkossa työelämän ja koulutuksen saralla niin kuin eri uskontokuntien edustajien osalla ja sen osalta, että miten nämä eri uskontokuntien edustajat otetaan työelämässä huomioon. Mutta ei se enää. Kiitos. Ja sitten Tapio. Joo, iltaa kaikille. No, tässä Tapio Huttula Helsingissä keskustan listalla sitoutumattomana ehdokkaana. Tällä hetkellä työskentelen humanistisen ammattikorkeakoulun rehtorina, mikä on osa syy siihen, että olen sitoutumattomana keskustan listalla. Tämä mun työ on sen laatuinen, että näin haluan tätä mun työpaikkaa, niin leimuta tässä tuota, niin, ja ajatukset on sillain omia, vaikka tietysti tämän keskustelun ajatusmaailman pystytty allekirjoittamaan. Aikaisemmassa elämässä tehnyt työtä koulutuksen kehittämisen kanssa pitkälti ammattikorkeakouluja monelta suunnalta tuolta valtionhallinnossa. Ja sitten toinen ura tuolla työelämän kehittämisessä, eli olen ollut ammattiliiton puheenjohtajana 5 vuotta ja sitä ennen tuolla STTK-laista ammattiyhdistysliikettä. Tämä ammattiliiton puheenjohtajakaus oli tuolla erityisalojen toimihenkilöliitto ehdotussa. Ja mä tulin tänne iltaan, mä en oikeasti niin ihan miettimään, että tämä on kyllä niin mielenkiintoisin paneeli, mihin olen tähän mennessä osallistunut, koska minulla ei ole oikein niin odotuksia, että mitä kaikkea tässä voi tulla esille, koska tämä haitarihan voi olla mitä vaan. Mutta kun juontaja tuossa kysyi, että mikä nyt niin näistä vapauksista erityisesti pitäisi ottaa niin jotenkin esille, niin kyllä tämän niin mielipidevapauden nostan sieltä vähän samalla perusteella kuin Tapani Ruokanen, eli kyllähän tämä demokratian ydin on jotenkin siinä, että ihmisillä on mahdollisuus olla eri mieltä ja sitten keskustellaan sitten meillä äänestetäänkin ja sen mukaan mennään. Eli hyvin avoimilla mielellä se on tämä näin. Ja Anna Vuorjoki, Vasemmistoliitto. Joo, päivää. Mä oon Anna Vuorjoki, Vasemmistoliiton eduskuntavaaliehdokas ja myöskin kaupunginvaltuutettu täällä Helsingissä. Siviilityössä teen koulupsykologina töitä ja mun se selvin kosketuspinta näihin uskonnonvapauskysymyksiin tulee sitä kautta, että olen Prometeus-leirin tukijärjestössä tehnyt pitkän aktiiviuran ennen kuin aloin toimia puoluepolitiikassa ja olen myös toiminut 6 vuotta Prometeus-leirin tukijärjestön puheenjohtajana. Näistä kysymyksistä en välttämättä lähde pistämään tärkeysjärjestykseen, mutta mä valitsen nyt semmoisen, mikä olisi mun mielestä suhteellisen helppo käytännössä toteuttaa ja sen takia ehkä semmoinen ensimmäinen niin kuin askel näistä uskonnonvapauteen liittyvistä kysymyksistä, eli että elämänkatsomustiedon opetus pitäisi avata kaikille, jotka siihen haluaa osallistua. Eli tällä hetkellä evankelis-luterilaiseen kirkkoon kuuluvat ei voi valita muuta kuin oman uskontonsa, mutta muut voivat valita myös evankelis-luterilaisen uskonnon. Eli tämä valinnanvapaus pitäisi olla kaikilla ja sitten voitaisiin myös selvittää mahdollisuutta, että siirryttäisiin kaikille yhteiseen katsomusaineeseen. Mutta se on sitten pikkusen monimutkaisempi kysymys. Että koko katsomus on lopetettava kokonaan koulusta. Otetaan se erikseen kysymyksenä vielä sitten Otso Kivekäs. Otso Kivekäs vihreistä, myöskin Helsingin kaupunginvaltuutettu ja tieteen ja teknologian vihreiden puheenjohtaja. Me ollaan joskus fitsaatu, että pitäisikö perustaa vihreät sekulaarihumanistit ry, mutta tähän ei sentään koskaan lähdetty, mutta tämä tieteen ja teknologian vihreät on nyt ehkä liittänyt tällaista tieteellistä maailmankuvaa ajavana järjestönä. Ja yhtenä kysymyksenä mä näkisin kyllä ydinkysymyksenä sama, minkä Jape sanoi, kirkon ja valtion erottamista tai uskontojen ja valtion ja politiikan erottaminen, koska mä koen, että politiikkaan kerta kaikkiaan ei kuulu uskonto ja varsinkin
se, että yhtä uskontoa ei pidä tai muutamaa kirkkokuntaa nostaa muiden päälle niin, että ne on erityinen virallinen asema. Ja mä voin nokittaa sen verran, että vuosi sitten, kun oli vihreiden puoluekokous, mä olin siellä poliittista ohjelmaa valmistelevan työryhmän puheenjohtajana, ja me kirjattiin sinne laajalla enemmistöllä myös puolueen poliittiseen ohjelmaan, että kirkko ja valtio pitäisi erottaa toisistaan. Tämä ei ole vain yksityisalue sellainen, vaan tämä on myös Vihreän liiton kanta. Kiitos. Ja Niklas Andersson, RKP. Niklas Andersson, RKP Helsinki. Ja syntynyt Lontoossa, tulin 67 Suomeen ja opin ruotsi sitten 4 vuotta sitten, kun mä olin Ruotsissa, asuin Ruotsissa. Mä olen asunut 6 maassa. Nyt mä olen sattumalta eläkeläinen, 66-vuotias, mutta mä teen jatkuvasti työ. Mä olen pankissa vientiteollisuuden kanssa tekemistä 6 maassa, 3 eri maanosissa, maailmanosissa. Tulin politiikkaan, koska politiikka tarvitsee muutoksia, isoja muutoksia. Ja tämä kysymys, mikä nyt Esa kysyy, että politiikka ja uskonton erottaminen on tärkeä. Ja se on minun mielestä tärkeä, että tällaisena aikana että me voimme säästää valtavasti rahaa, kun erotetaan uskonto ja valtion toiminnan keskenään. Että hassu tunne, kun mä tulin Suomeen, että vaikka mä olin silloin anglikaalin kirkon jäsen, mä en voi kuulla kirkon Suomeen. Että tämä on niin semmoinen hullu tilanne. Haluan nyt kuitenkin näiden vuosien jälkeen, mun isän puoli, mä olen juutalainen taustainen, ensimmäinen vaimo oli ortodoksen taustainen ja mun äiti oli anglikaani ja muut sukulaiset sitten protestantti täällä Suomessa. Haluan ylläpitää tämän kuitenkin tämä erottaminen kustannuksen säästämisen takia. Kiitos. Kiitos. Tässä, kun täällä mainittu, että täällä on 2 muuta ehdokasta, niin jos nopeasti mainitsette nimenne ja että osallistutte keskusteluun myöhemmin, mutta sä olit lähestynyt mua viestillä. Ei tapahdu mitään poiskävelyä. Okei, minä olen Kim Sjöström ja olen Helsingissä liberaalisen puolueen ainoana ehdokkaan vaaleissa. Meidän liberaalinen puolue on arvoliberaali ja antiklerikaali poliittinen ryhmittymä. Ja tämä antiklerikaali tässä nyt sitten varmaan tätä yleisöä kiinnostaa, eli me olemme pappisvaltaa ja uskonnon valta-asemia vastaan, tietysti ihan johdonmukaisesti. Meillä ei tule olemaan uskontoon sidoksissa olevia ehdokkaita ikinä missään vaaleissa, koska he eivät pääse meille. Me ollaan antiklerikaali ryhmittymä. Ja sitten me ollaan yleispoliittisesti markkinatalouden puolella ja sosialisteja vastaan. Ja sitten antiklerikaalisista ja muista syistä uskonnollista oikeistoa vastaan. Ja nyt tässä paneelissa 7 osallistujaa, he ovat käsitykseni mukaan suunnilleen pelkästään sosialisteja tai uskonnollista oikeistoa. No niin. Ja sitten siellä on hyvä. No, mä olen Outi Mononen ja mä edustan Suomen kommunistista puoluetta. Ja niin kuin tiedätte, niin kommunistisen puolueen kanta tähän asiaan on se, että kirkko ja valtio tulee erottaa toisistaan. Ja lisäksi ymmärrätte sen, että meillä on käsityksemme tästä maailmasta ja tiedosta pohjautuu tieteeseen. Ja mä olen tosi iloinen, mä haluaisin kuulla näiden panelistien mielipiteitä enemmänkin tästä kirkon ja valtion erottamisesta, koska olen sitä mieltä, että yksikään puolue tässä maassa ei voi saada sulkaa hattuunsa tämän asian käsittelemisestä, ei myöskään oma puolueen. No niin, ja nyt sitten esitän joitakin kysymyksiä täällä ja me jaoin tässä tämmöisiä lappuja, vihreitä ja punaisia ja jate ja annan luvalla, niin me voidaan todeta, että punainen lappu tarkoittaa ei ja vihreä lappu kyllä. Kuluneella kaudella eduskunnassa ei kovin montaa lainsäädäntöjuttua tähän tematiikkaan liittyen tullut. Eli siis merkittävänä kuitenkin yhdenvertaisuuslaki ja merkittävänä myöskin varhaiskasvatuslaki, joka säädettiin tässä aivan juuri. Ja sitten mitä tulee ihmisten yksityisyyden suojaan, niin säädettiin
myöskin semmoinen lakiuudistus kuin todistusmenettely oikeudessa. Ja siellä nyt sitten oli perusteluissa, että kuultavien, siis todistajien yhdenvertaisuuden uskonnonvapauden kannalta voidaan pitää perusteltuna, että henkilöä kuullaan neutraalin vakuutuksen pohjalta. Euroopan ihmisoikeustuomioistuin ei ole pitänyt hyväksyttää, että henkilö joutuu tekemään selkoa uskonnollisesta vakaumuksestaan valaa annettaessa siis oikeudessa, niin kuin tämä perinteinen, että vannotaanko käsiraamatulla vai lakikirjalla vai muuta. Ja tämä hyväksyttiin tässä jokin aika sitten, niin esitän nyt kysymyksen, että oliko se teidän mielestänne hyvä uudistus? No niin, kiitoksia. No sitten meillä on olemassa työryhmän esitys tuomarin vakuutuksen uudistamisesta, jossa tuomarin tehtävä katsotaan, kun se on maallinen tehtävä, on perusteltu, että kaikki uskontokuntaan kuulumisista riippumatta antavat samansisältöisen vakuutuksen kunnian oman tunnon kautta. Tämä on sopusoinnussa myös uskonnonvapauden periaatteen kanssa. Tätä työryhmäesitystä ei eduskunta vielä käsitellyt, sitä ei tullut lakiesitykseen, mutta se on työryhmäesitys, se on tulossa eduskuntaan hyvin nopeasti. Toivottavasti ja oletettavasti, jos hallitus ei sitä torppaa, niin oletteko sitä mieltä, että oikeuden tuomarin virkaan astuessa niin on myöskin oikein siirtyä tähän menettelyyn, että se on tämä vakuutus. Okei. No sitten meillä oli 4 vuotta sitten järjestävällä seuralla myöskin vaalipaneeli, johon osallistui Erkki Tuomioja, ja hänelle kävi sitten niin, että hän tuli valituksi eduskuntaan vieläpä myöskin ministeriksi, niin kysyn nyt sitten, että pidättekö te hyvänä virkaan astuvan ministerin velvollisuus valita tai mahdollisuus valita uskonnollisen valan ja uskonnottoman vakuutuksen välillä poistuu? Vai pitäisikö säilyttää tämä tilanne, jossa astuvat ministerit joutuu pohtimaan tätä, kumman merkin he tekevät? Eli kysymys oli se, että pidättekö hyvänä, niin se oli kyllä. Ja jos ette pidä hyvänä tätä muutosta, vaan haluatte, että tämä valintatilanne, joka nyt on tähän asti ollut, jatkuu, niin sitten se on ei. No niin, täällä on ministeriaineista Tapani. Mikäs on tässä? Miksi haluaa? No niin, hiukan epäjohdonmukainen siinä mielessä, että mä kannatan sitä, että valtion puolella mennään semmoisiin käytäntöihin, jotka ovat ihan samanlaisia kaikkiin riippumatta uskonnosta ja riippumatta vakaumuksesta tai niitä, jos ei uskonnosta vakaumusta ole. Mutta mä näkisin tässä asiassa toisaalta on myöskin se, että kun annetaan tämmöinen julkinen vakuutus tai vala, niin siinähän vedotaan tavallaan siihen, minkä ihminen kokee itse kaikkein olennaisimmaksi, minkä kautta tai minkä nimi tai minkä takia hän niin kuin antaa sen vakuutuksen. Ja jos ihmisellä on esimerkiksi uskonnon vakaumus ja hän haluaa nimenomaan sen ikään kuin siihen nojaten vakuuttaa tätä vilpittömyyttä tai mitä se nyt sitten vakuutetaan, niin on sen verran liberaali, että katsoisi, että tämä oikeus täytyy myöskin säilyttää. Mutta kuten sanottu, niin ei tämä minusta mikään sellainen suuren luokan kysymys ole, että jos mennään siihen, että koko yhteiskunnassa mennään tämmöiseen sekulaarin linjaan, niin kyllä sekin sopii. No sitten 4. kysymys. Eli pidättekö hyvänä, että virkaan astuvan tasavallan presidentin ja eduskunnan puhemiehen velvollisuus valita uskonnollisen vallan uskonnottoman vakuutuksen välillä, anteeksi, että siis, että tällaista velvollisuutta tai oikeutta valita ei tule. Eli siis tällä hetkellä tasavallan presidentti ja eduskunnan puhemies antavat tällaisen uskonnottoman vakuutuksen. He eivät voi valita tämän valan. Haluatteko, että semmoinen mahdollisuus tulisi, niin kuin joka ministereillä on? Ja nyt siis, ketkä kannattaa nykyisen tilanteen, jossa on tämä yksi vakuutus, sen muuttamista, niin kokeillaan, niin ne voitte äänestää kyllä. Ja sitten ne, jotka haluaa tämän nykyisen tilanteen säilymistä, niin ei. Tämä on
No niin, tämä meni sitten niin, että emme halua antaa tasavallan presidentin eduskunnan puhemiehelle niin tällaista valintatilannetta, vaan he antavat vain tämmöisen yhden vakuutuksen. No sitten vielä viimeisenä niin on tämä armeijatilanne, jossa on muitakin näkökulmia, niin nyt kysytään, miten mä oon kirjoittanut. Pidettekö hyvänä, että varusmiespalveluksessa alokkaasta sotilaaksi siirtyvän velvollisuus, mahdollisuus valita uskonnollisen uskonnottoman sotilasvakuutuksen välillä poistuisi? Pidättekö poistumista hyvänä? Sanois vielä uudestaan, että nämä on... Eli tämä niin sanottu sotilasvala tai sotilasvakuutus, niin pidättekö hyvänä, että tämä tilanneasetelma, jossa joutuu valitsemaan vakuutuksen tai valan välillä? No niin, tässä Helena Rantola, mikä sulla on tässä sotilaiden osalta mielessä? No oikeastaan lähtökohtaisesti nämä vakuutus ja vala, niin sehän on oikeus, se on valinnan vapaus sen suhteen, kumman haluaa antaa. Mä en näe sitä semmoisena minkään velvollisuutta. Toisaalta se on tietysti velvollisuus siinä, että se sitouttaa henkisesti henkilön siihen tehtävään, johon hänet on nimitetty tai tullaan nimittämään. Mutta tässä sotilas, sen jäi vähän mietityttämään, että mikä se on se vaihtoehtoinen tilanne, jos tämä poistuisi, tämä vala tai vakuutus, niin mikä se vaihtoehtoinen vakuutus sitten olisi? Yhteinen vakuutus. No sitten voi olla, että olisi voinut laittaa näinkin, mä en vaan sitä loppuasti sitä kysymystä ymmärtänyt. Okay. Mutta joka tapauksessa olennaista on se, että henkilö sitoutetaan vakuutuksella tai valalla. Tietysti mulle kelpaa tämä nykytilannekin, mutta en näe nyt tietysti vastusta tätä muutosta. Joo, kommentti. Odotatte yleisöstä. Joo, ole hyvä kommenttia. Tervetään tavalla tästä, että teillä ei haluta puolustaa nuorten ihmisten yksityisyyden suojaa, vaan heille asetetaan tällainen, että sotilaina kuukauden vähän yli palveltua, siellä aluksi palveltua, niin heidän pitäisi jo osoittaa kavereilleen ja suurelle yleisölle ja esimiehilleen, että mikä on heidän kantansa uskontoon tai uskonnottomuuteen, eli tosiaan pakottautua tekemään tämä valinta. Sitähän tuo nyt ilmeisesti tarvittiin. Niin. Sovitaan niin, että joka kysymykseen ei kuitenkaan nyt, että mä tässä otan näitä muutamia, vaikka aika tietysti tässä kuluu, mutta tässä oli tämmöinen lämmittely ja oltiin yllättävänkin yksimielisiä. Sitten jatketaan vielä niin kuin lapsiasiaan, eli meillä on nyt sellainen tilanne, että lasten uskonnollinen asema rekisteröidään väestörekisterissä. Eli sen mukaan, mitä vanhemmat liittää lapsia johonkin uskonnolliseen yhdyskuntaan, esimerkiksi kasteen kautta kirkkoon, mikä on siis oma kysymyksensä, mitä mä en kysy, että onko se oikein, että lapsia liitetään tai kastetaan ja liitetään kirkkoon tai johonkin muuhun uskonnolliseen yhdyskuntaan. Mutta onko teidän mielestä se oikein, että valtion väestörekisterissä nämä lapset rekisteröidään tietyn uskontokunnan mukaisesti, vai onko se oikein tämä nykytilanne, vai haluatteko te muutoksia? Ja jos haluatte nykytilanne jatkumista, niin otetaan se sitten, se on tämä vihreä loppuma. Ja jos haluatte muuttaa, no niin, ja nyt Otso, miten sä perustelisit tätä kantaa, että tämä väestörekisteritilanne? Mä uskon sekulaariin valtioon. Mä en näe sinänsä mitään syytä, miksi valtion pitäisi millään tapaa rekisteröidä ihmisen uskonnollisia vapauksia. Ihmisillä saa olla sellaisia vakaumuksia, kun he itse tärkeäksi kokevat ja saavat niiden suhteen osallistua kaikenlaisiin seremonioihin ja muihin, jos haluavat. Mutta mitä se valtiolle kuuluu? Varsinkaan lasten uskonnon kirjaaminen minnekään. Selvä. Haluuko joku esittää muun kommentin? Helena. Jaro Jate, ole hyvä. Joo, mä oon vähän kyllä otsakas tässä samalla jäljellä siinä suhteessa, ei meillä mihinkään muunkaan yhdyskuntaan tai yhdistykseen kuulumista
vanhempien kannanmukaisesti kirjoita väestörekisteriin, niin minkä takia tämmöinen kuuluminen johonkin uskontokuntaan pitää kirjata. Se on mun mielestä myös sitten hyvä tarpeetonta, että minkä takia tarvitaan rekisteriä alaikäisten kuulumisista uskonnollisiin yhdyskuntiin, jos Suomessa tällä hetkellä malli on se, missä vanhemmat päättää sen. Tämä onkin varmaan jossain vaiheessa nousee paneelissa esiin tämä, että kirkollisvaaleissa ääni oikeutettu on alaikäinen, mutta ei saa erolla kirkollista vielä. Mä taas näen tämän kysymyksen enemmän tämmöisenä sananvapauteen, ilmaisuvapauteen, omantunnonvapauteen liittyvänä kysymyksenä, jolla ei ole mitään niin kuin, jolloin ei ole mitään estettä siihen, etteikö sitä voi myös rekisteröidä. Se ei kenenkään oikeuksia kavenna, ei pitäisi päinvastoin. Se on, toimii muun muassa tilastona sitten, kun tarvitaan tilastotietoa siitä, minkä verran on minkäkin uskontokunnan lapsia opetustarkoitukseen tarvittavaa tilastointia ja muuta, niin mä näen tälle ihan tämmöiset käytännön perusteet, että se, että tämmöinen rekisteröinti tehdään, niin eikä sen pitäisi olla mitenkään ilmaisunvapauden rajoittamista. Ilmaisunvapaus on jotain ihan muuta ja rekisteröinti palvelee käytännön tarpeita. Tapio. Niin mä näen kaikki sun lämmittelykysymykset niin kuin jotenkin saman kysymyksen jatkumoina, että nyt puhutaan niistä tunnusmerkistöistä, miten ihmisten vakaumuksia laitetaan kyrös tai ei, eli pitääkö kirkko vai valtio olla erillään, ja siinä musta on niin kuin selkeä, mutta sitten kun mennään niin syvemmälle sinne vaikka koulutuksen keskusteluun, niin sitten ollaan niin kuin, musta mielenkiintoisemmassa maailmassa. Jos tehdään niin, Otso, että mennään sinne kouluun siltä osin, kun Helena tuossa johdatteli, eli että tätä rekisteröintiä tarvitaan koulutuksen osalta, niin nythän on todellakin sellainen tilanne, että sitä rekisteröintiä tarvitaan sen takia, että tämä koulun katsomusaineissa, tämä katsomusopetuksessa, tämä uskonnon opetus on pakollista, jos kuuluu luterilaiseen kirkkoon, jos lapsi kuuluu luterilaiseen kirkkoon tai ortodoksiseen kirkkoon, silloin tämä oman uskonnon opetus nykyisen lain mukaan oman uskonnon opetus on pakollista. Ja nythän on esitetty sitä vaatimusta, mikä tässä jo mainittiinkin, Anna mainitsi, että on esitetty, että voisi valita, että sekä lukiolainen aloittaessaan opintonsa voisi itse valita ne katsomusaineen pakolliset kurssit, että onko se uskontoa vai elämänkatsomustietoa. Hän on silloin 15-16-vuotias, jos ei ole jo aikuispuolella. Ja sitten toinen kysymys on sitten, että kun nämä peruskoululaisten vanhemmat, kun yleensä aikuisia, niin että voiko he valita, että sopiiko perheen katsomuskulttuuriin oikeastaan paremmin, vaikka se lapsi on sitten on siellä kirkossa tullut aikanaan kastettua, niin onko kumpi aine olisi parempi. Et voisiko tämän valinnan avata, ja haluan kohdistaa tämän kysymyksen myös kaikille niillekin, jotka on sitä mieltä, että esimerkiksi katsomusaineet pitäisi yhdistää tai niin edelleen, koska tämmöinen, me ollaan justiin Suomessa hyväksytty tuntijako, peruskoulutuntijako ja lukion tuntijako, ja opetussuunnitelmat on, perusteet on tehty tai tekeillä lukiossa, niin näillä aineilla varmasti mennään kuitenkin usein joitakin vuosia, se on sitten eri asia, jos tällainen isompi muutos tulee, niin se kestää pidempään. Mutta sen sijaan tämä yhdellä parin sanan muutoksella lukiolaissa ja perusopetuslaissa, niin tämä voitaisiin tämä jäsenyyteen liittyvä katsomusaine velvoite avata. Niin nyt esitän siis kysymyksen, että ketkä kannattaa tätä elämänkatsomustiedon opetuksen avaamista, ja ne, jotka kannattaa, se on kyllä, eli vihreä lappuja. No niin. No mites sieltä, Niklas, mites sä perustelet tätä? Joo, no mä sanoisin, tämä kysymys ei, en vasta suoraan, koska mä vastaan vähän toisella tavalla asiat, että
yleinen opetus eri uskonnoista, se on sitten varmasti ihan hyvä asia, mutta jos perheillä on oma vakaumukset, uskonnollisia vakaumukset, se on heidän kirkon tehtävä koulutta lapset, eikä koulukunnan tehtävä koulutta lapsia uskonnosta. Ja tämä on se asia, mistä mä puhun aikaisemmin, että meillä on valtava julkinen kustannuskriisi täällä Suomessa, ja mä en halua, että koulut säästö väärässä päässä. Mutta tässä on valtava säästö, että ihan jatkuvasti, jatkuva koko tämä julkinen sektori poistetaan tällaisten siis uskontoon liittyviä asioita. Myöskin koulussa, että jos joku haluaa, viekö sitten lapset, niin kuin minun lapsen aikana, kävin kirkoon sunnuntaina ja siellä mä sain koulutusta. Minusta on oikein. Uskonto on poliittisessa elämässä myöskin Suomessa hyvin vahvasti esillä. Ja minun mielestä täysin väärällä tavalla, että kaksi isoa kirkkoa jyllää päällä. Ja minun mielestä on väärä, että se antaa väärän valtaa. Ja tässä syntyy kustannussäästö. Ja tämä on se linja, missä minä olen mukana sitten. Ja sen takia minä vastaan se kysymys sellaisena, että yleinen koulutusjärjestelmä voi puhua yleisellä tasolla eri uskonnoista, mutta ei sellaista. Tilaston kerääminen lasten siis vanhempien uskonnosta, siis tällainen tilasto on täysin kuulua asia. Se pitäisi yksinkertaista. Asiat pitäisi yksinkertaista ja poistaa sellaista turhaa massatietoa keräämistä. Niin. Kiitos. Mä tulkitsen nyt vielä, että sä halusit tuoda esiin sen radikaalimman linjan, että nämä katsomusaineet voisi sillä tavalla lopettaa ja sitten uskollinen kasvatus olisi kotien asia. Joo. Mutta mä koitin selittää, että nyt mä kysyn vaan tätä, koska siis osa teistä, muutkin on ehkä sitä mieltä, että katsomusaineet pitäisi ehkä yhdistää tai opettaa tai jotain, mutta kun nyt lähimmässä tulevaisuudessa me mennään näillä päätetyillä tuntijaoilla, niin sitä varten esitin tämän kysymyksen. Ja Tapani Ruokanen, haluatko sä nopeasti perustella vielä ton kantansa, niin se oli ilmeisesti ainoa, joka nyt oli sitten selkeästi tämän ikään kuin niin sanotun pakkouskon opetuksen kannalla. Ja mä olen miettinyt tätä oman uskonnon opetuksen ideaa ja oikeastaan sitä taustaa vasta, mikä tällä hetkellä näkyy maailmalla kansainvälisesti. Ja sehän on se, että uskontoa käytetään tällä hetkellä politiikan välineellä ja ääriliikkeiden välineellä erittäin törkeällä tavalla. Ja usein myöskin näiden uskontojen omien perusteiden vastaisesti vallan tavoitteluun ja erilaiseen fanatismiin ja ihmisten yllyttämiseen. Ainoa lääke siihen, että tämä jotenkin saataisiin pysäytettyä, on se, että opetetaan omaa uskontoa ja opetetaan, mitä se on olemukseltaan, että se ei ole, esimerkiksi islam ei ole olemukseltaan sitä, minkä me näemme tänään uutisista. Mä olen itse vanha ulkomaan toimittaja, kierrännyt vuosikaudet muun muassa islamilaismaissa ja tunnen sieltä paljon ihmisiä ja tiedän sen, että on hyvin kapea pieni ryhmä, joka edustaa terroristeja ja itsemurhapommittajia ja muita. Ja niissä on yleensä taustalla vaikeat sosiaaliset syyt ja köyhyys ja monenlainen osattomuus. Mutta siinä käytetään hyväksi tätä uskonnollista tietämättömyyttä tai fanatismia. Ja tämä on myöskin keskustelua, jota on käyty Euroopan unionissa, että pitäisikö valtioiden itse asiassa antaa oman uskon opetusta sen takia kouluissa, että nämä ihmiset eivät ole sillä tavalla harhaanjohdettavissa. Ja mä näen, että tällä hetkellä esimerkiksi Suomessa meillä on jo kehittymässä semmoinen ryhmä, niitä, jotka menevät tuonne, kääntyvät tämmöisen ääri-islamiin ja menevät esimerkiksi Syyriaan taistelemaan. Ja sehän ei vielä ole se ongelma, vaan ongelma on se, kun he palaavat tänne sitten ja alkaa vuoristaa tänne soluja ja tehdä iskuja täällä Suomessa. Ja mä sanoisin näin, että meidän pitäisi rohkeasti antaa mahdollisuus lapsille niin kuin ymmärtää, että mistä näissä uskonnoissa ytimeltään kysymys. Mä ajattelen aika tavallaan otetaan perhekeskeisesti. Se on niin kuin perheen valinta. En mä nyt näe, että se tuollaisessa keskiverto-luterilaisessa perheessä on kovin suuri ongelma, jos mennään elämänlaatuustietoa oppimaan. Että se ei ole niin kuin se pointti, mutta mä haluaisin niin kuin alleviivata sitä, että tämä oman uskonnon opetuksen idea on tulossa entistä ajankohtaisemmaksi näiden ääriilmiöiden takia. Mutta miksei sitten niin kuin, niissä tapauksissa, joissa tämmöinen valinnanvapaus, niin sitä mä kannatan aina sitten niin kuin laajasti ottaen.
No niin, tässä on Tapio ja Anna ja Otso ja Helma. Niin sen takia viittasin, koska tämä kysymys on nyt niinku sen tyyppinen, että tästä pitää oikeasti keskustella, koska niin kuin sanot, niin nämä edelliset kysymykset oli sen laatuisia, että siinä oli vain niinku tunnusmerkistöstä. Mä jotenkin ajattelen niin, että politiikka ja uskonto pitää pystyä niinku erottamaan. Se on se niinku iso asia, jos uskonnolla lähdetään tekemään politiikkaa, niin mä en oikein usko siihen. Mutta sitten taas toisaalta nämä sun kysymykset oli vähän sen tyyppisiä, että tämä on vähän niin kuin sitä vastausta mulle, kun mä mietin, että mitähän täällä kysytään. Tämä viittaa siihen, että ajatellaan niin, että on mahdollista tehdä niin kuin vakaumukseton tyhjö. Sehän ei ole totta. Kyllä mä ajattelen niin, että koulu on kuitenkin taas sen yhteiskunnan heijastuminen ja sen täytyy niitä asioita opettaa, mitkä siinä yhteiskunnassa ympärillä on. Eli siinä mielessä niin kuin uskonnoista ja uskontojen taustojen ja niiden vakaumusmaailman avaaminen kuuluu kyllä koulutukseen. Koska mä ajattelin sen niin päin, että jos me kuvitellaan, että koulu on niin kuin tavallaan tämmöisistä asioista ikään kuin kliinisesti puhdas, niin silloin mitä me sanotaan niille sitten, kun ne menee ovesta ulos ja maailma on siellä. Et siinä mielessä on parempi, että kerrotaan, minkälaisia vakaumusjärjestelmiä on olemassa ja sitten kukin ottakoon siihen kantaa, mihin uskoon. Selvä. Anna Otso, Helena ja... Joo. Tähän mä uskon jollakin tasolla sen, että jos annetaan koulussa tietoa uskonnoista, niin se voi ehkäistä uskonnollista radikalisoitumista, koska se silloin niin kuin annetaan sellaista tietoa uskonnosta, joka on jollakin tavalla julkisessa kontrollissa, niin kuin, eikä pelkästään näiden niin kuin uskonnollisten yhteisöjen tai erilaisten niin kuin ryhmien niin kuin suunnittelemaan. Mutta itse asiassa, mitä tulee niin kuin esimerkiksi tähän islam radikalisoitumiseen, niin eihän tämä tilanne tälläkään hetkellä ole se, että kaikki islaminuskoiset lapset saisi oman uskonnon opetusta. Et tällä hetkellä tilanne on vain se, että evankelis-luterilaisen ja ortodoksisen kirkon jäsenillä on velvollisuus osallistua oman uskonnon opetukseen, muut saa valita. Ja tässä mun mielestä on selkeä epäsuhta. Sitten toinen kysymys siitä, että mitä tarkoitetaan omalla uskonnolla. Meidän lainsäädäntöhän lähtee siitä, että jos lapsi kuuluu evankelis-luterilaiseen kirkkoon, niin lapsen oma uskonto on kristinusko. Mut toisaalta meillä on kuitenkin aika paljon vanhempia, jotka kuuluu, on kirkon jäseniä, vaikka ei ole mitenkään erityisen uskonnollisia ja ei välttämättä niin kuin kodissa niin kuin erityisesti noudateta kristillisiä perinteitä ja jotka ehkä kotikasvatuksessaan niin kuin haluaa lähteä siitä, että ei ota kantaa uskonnollisiin kysymyksiin tai pyri siirtämään niin kuin omia käsityksiä lapselle, vaan niin kuin lähtee siitä, että lapsi saa vanhempana valita itse. Sitten myös meillä on esimerkiksi jo yläkouluiässä alkaa olla nuoria, jonka uskonnollinen vakaumus voi olla eri kuin sitten taas hänen vanhempansa vakaumus, mutta kuitenkaan nuorella ei ole vielä oikeutta itse päättää siitä, että mihin uskontokuntaan kuuluu. Ja sen takia minusta tässä on kysymys siitä että moni lapsi voi olla niin kuin pakotettu olemaan uskonnon opetuksessa, joka tosiasiassa ei ole hänen oman uskontonsa opetusta. Ja sen takia musta niin kun tää valinnanvapaus niin kun takaisi sen, että niin kun vanhemmat ja sit myöhemmässä vaiheessa nuoret itse vois itse arvioida, että mikä on oikeasti se, mikä heille sopii parhaiten. Mä oon tyytyväinen siitä, että Tuokanen otti esiin tämän argumentin, koska tämä on oikeasti tärkeä kysymys. Ja se vastaus ei ole mitenkään itsestään selvä. Mutta mä en kuitenkaan itse lähde tälle pakkouskonnon linjalle kahdesta syystä, joista toinen on periaatteellinen ja toinen käytännöllinen. Ja periaatteellisesti se ajatus siitä, että valtion taholta määrätään oikea sisältö eri uskonnoille, on itse asiassa aika ongelmallinen niin uskonnonvapauden kannalta. Kaikissa uskontokunnissa on kuitenkin variaatioita, on erilaisia variaatioita. Ja vaikka niin kuin suomalaiseen perinteeseen kuuluu paljon tämä, että valtio kertoo, miten ajatellaan oikein, niin mä vastustan tätä traditiota vahvasti, jossa valtio ohjaa oikeaan ajatteluun ja on vain yksi oikea tapa ajatella. Kyllä mä oon tavannut niin kuin itse asiassa kerran Jehovan todistajan, joka oli vähemmistöläisen Jehovan todistajan, joka ei kuulunut heidän seurakuntaansa. Tämän tyyppisiä on kaikissa uskonnoissa. Ja se ei ole valtion asia, on periaatteellisesti. Ja tästä poikkeamiseen pitäisi olla aika painavat syyt. Sitten käytännössä, toimiiko oman uskonnon pakollinen opetus, kuinka hyvän takana
pitää uskontoja maltillisina. Meillä on Suomessa islamista niin lyhyet kokemukset. Okei, meillä on pieni pitkä historia islamilainen yhteisö, johon ei ole ikinä liittynyt mitään ongelmia. Mutta meillä on siis islamin opetus kouluissa vähäistä, eli on kohtuullisen lyhyet kokemukset. Sitten kautta tulee johtopäätöksiä. Mutta katsotaan ihan luterilaisen kirkon piiristä. Meillä on kuitenkin esimerkiksi herätysliikkeissä, esimerkiksi onhan lestadiolaisilla on hyvin paljon jyrkempiä kantoja moneen asiaan. Ja eivät missään tapauksessa ole terroristeja, mutta ei sitä radikalisoitumista, mikä siinä liikkeessä tapahtui aikoinaan joskus, se tapahtui, niin ei tämä oman uskonnon opetus sitä millään tavalla estänyt. Et onko meillä perusteltua syytä olettaa, että oman uskonnon pakollinen opetus on toimiva keino estää uskonnollisen radikalismin syntyä? Mun nähdäkseni ei mitenkään välttämättä ole. Jos otetaan Helena ja Jape, ei Tapio pikakommenttia ollut kuitenkaan, vai oliko se nyt tähän äskeiseen jotenkin? Minusta se on vähän huono tulkinta sekin, että valtio ei voi niin kuin kertoa, että uskonnon toteuteta. Sehän oikeastaan kyseenalaistaa sitten sen, että voiko koulussa opettaa historiasta, mutta siitäkin voi olla aika äkkiä. Okei, olen kuullut, että historia on tiede. Kai se uskontakin jonkunlainen tiedon, se on uskottavaa. No joo, mä oon nyt varmaan tässä ei kyllä vanhoillisimmasta päästä tästä porukasta, koska mä en nyt ensinnäkään näe tätä ihan ensiarvoisen tärkeäksi ja ensimmäiseksi asiaksi, että erotetaan valtion kirkko toisistaan. Kirkko on kuitenkin tässä meillä ollut pitkä historia, tämä evankelis-luterilainen kirkko, ja se oikeastaan kirkon rooli, niin näen, että se on nyt tämä hengellinen puoli tässä valtionjohtoisessa toiminnassa, niitä taas valtio muuten noin maallisena johtajana niin, tai johtona niin, ei pysty tuottamaan. Ja kirkolla on myös rooli sitten tämän meidän hyvinvointiyhteiskunnan yhtenä niin kuin toimijana hyvinvoinnin tuottamisessa, joka sitten taas on asia, joka myös kuuluu valtiolle. Valtiolle pitää huolta kansalaisistaan. Se opetukseen liittyen, niin ensinnäkin tämmöinen vapaus valita nyt. Tietysti niin lähdetään siitä, että valtaosa väestöstä on evankelis-luterilaiseen kirkkoon kuuluvia ja vanhemmat kuuluvat, niin se lapsen vapaus valita sitten toinen uskonto kehitysvaiheessa. Uskonnottomuus. Tai uskonnottomuus on tietysti vähän siinä mielessä arveluttavaa, että kun mietitään alaikäistä lasta, niin kuinka suuret ja hyvät valmiudet sen ikäisellä lapsella on itse päättää alaikäisenä, alle 18-vuotiaana peruskoululaisena, päättää siitä, että mitä hän haluaa opiskella. Se tämmöinen vaihtoehto, että on tämä esimerkiksi just tämä evankelis-luterilainen uskonnonopetus tai vaihtoehtoisesti elämän katsomusoppia tai sitten ei tarvitse opiskella mitään, niin mä mieluummin katsoisin tätä siitä näkökulmasta, että nämä täydentäisi toisinsa, että niitä nimenomaan tämän oman uskonnon lisäksi nykyistä enemmän lapset saisivat tietää ja opiskelijat saisivat oppilaat tietoa muista uskonnoista ja kulttuureista, elämäntavasta, joka silloin auttaa hahmottamaan ja mieltämään ne toisten uskontokulttien edustajien ajatukset ja toimintatavat. No niin, tämä nosti tällaisia yleisempiä puheenvuoroja, mikä sinänsä on ihan oikein, mutta Jave, se alkuperäinen kysymys oli tämä elämänkatsomuskierron valinnanmahdollisuus. Kyllä oli, ja tässä ne kuuntelin näitä, niin en voinut olla pyytävät puheenvuoroa. Mä oon itse uskonnottoman lapsiperheen isä, ja tyttäreni käy sellaista peruskoulua, missä on melkein 50 eri kansalaisuutta, ja yli 40 erilaista uskontoa, ja sitten on vielä nämä uskonnottomat lapset. Niin aivan järjetöntä resurssihukkaa me tehdään yhteiskunnassa. Meillä on opetuksen määrärahoissa tiukolla ollaan koko ajan, niin me joudutaan järjestämään. Ja millä me valvotaan sitä oman uskonnon opetusta, kun meillä on useita eri islamin
mikä nyt sitten on se oikea ja kuka on sanomaan, että mikä uskonto on oikea. Me päästään uskonsotiin varmaan sillä tavalla. Ja sillä lailla ihmisiä tapettu. Mä oon Helenan kanssa eri mieltä siitä. Mun mielestä kristinusko on Suomessa varsin lyhytaikainen uskonto. Tuotiin tänne harva asuttuun maahan väkivalloin, niin kuin yleensä moninkin maihin on viety. Että mutta se on sitten taas sitä historiaa ja sitä monet katselevat eri silmin. Mutta mä oon sitä mieltä, että me haaskataan resursseja siinä, että me opetellaan erilaisia uskontoja tunnustuksellisesti. Mä oon itse käynyt aikanaan, vaikka on ollut kirkkoon kuuluvia vanhempia lapsi, niin olen saanut semmoisen eri oikeuden mielestäni. Olen saanut käydä elämänkatsomustiedon tunteja yläasteen aikoina niin, ja olen hyvin tyytyväinen siihen. Siellä nimenomaan opetettiin, minkälaisia uskomuksia on ympäri maailmaa, erilaisia jumaluskoja ja vähän muitakin juttuja. Mutta tällaisia ajatuksia mulle nousee tästä näin, että kyllä mun mielestä yhteinen katsomusaine tai yleissivistö ja tämmöinen etiikka ja moraalinaine on kyllä paikallaan, mutta se, että enää tulevaisuudessa edes mahdollisena, että me opetetaan omaa uskontoa joka ikiselle uskontokunnalle, eikä me voida sitten taas kohdella kansalaisia niin, että jotkut uskontokunnat on vaan niin paljon parempia kuin toiset. Selvä. Ja siellä oli SKP. Rouva, mä en kuullut teidän nimeä silloin sanoa. Mä olen Outi Mononen ja mä olen opettaja. Ja mä olen ollut 40 vuotta opettajana tässä kaupungissa, että mä allekirjoitan tämän edellisen puhujan puheenvuoron siitä, että kuinka koulut hukkaa resursseja tähän uskonnon opettamiseen, kun siellä on niin paljon niitä. Mutta tästä keskustelusta mulle tulee mieleen sellainen, että asiat ratkeisi todella yksinkertaisesti, kun valtio ja kirkko erotettaisiin toisistaan. Tällaista keskustelua näistä pikkuasioiden hiomisesta ei tarvitsisi käydä. Ja mä sanon, että niin kauan kuin valtio ja kirkko on yhdessä, niin vaikka me hiottaisiin sitä elämänkatsomustiedon ja uskonnonopetusta siellä koulussa miten tahansa, niin tunnustuksellisuus säilyy siellä koulussa, koska kirkko tavallaan tuo sinne kouluun kaikkea semmoista, mitä nyt tässä ei ole puhuttu. Muun muassa koulun alkamiskirkot, koulun päättämiskirkot ja niin edelleen. Että se tunnustuksellisuus tulee jotakin muutta kautta sinne kouluun esimerkiksi. Kiitoksia. Nyt Jaano Tapio, Tapanen-Laikaselle vielä tietoa. Joo, ihan pari pointtia vastausta. On Helenan kanssa aika pitkään samaa mieltä, että tämä on tämmöinen kulttuurikysymys, mutta että millä perusteella sitten voidaan katsoa, että tehdään päätöksiä, niin kyllä minusta niin alaikäisten kohdalla perhe on se yhteisö, jonka kautta päätöksiä tehdään niin kauan kuin tulee tietyt pitää täyteen. Ja se on minusta ihan luontevaa, ei sitä kannata problematisoida. Mutta millä perusteella sitten arvioidaan tämän oman uskonnon opetuksen pätevyyttä? No siitähän on tieto tietysti näistä eri uskontokunnilta ja minulla on käsitys, että siellä ollaan aika tyytyväisiä tällä hetkellä nimenomaan tähän nykyiseen järjestelmään. Se, mikä täytyy korjata, että koulussahan ei ole tunnustuksellista uskonnonopetusta enää nykyään. Tämä on tietysti selvä asia, että voidaan tulkita, että kun koulussa on tämmöisiä oman kulttuuriin liittyviä rituaaleja, niin joku kokee sen tunnustukselliseksi ja siitä täytyy tietysti olla mahdollisuus jäädä pois, mutta ei meillä enää ole sitä koulua. Mä haluaisin semmoisen kysymyksen, johon varmaan arvoisa puheenjohtaja tulee, että on koko ajan vaivaa tässä, että tämä kirkko ja valtio ero toisista, että mitä sillä tarkoitetaan. Minusta olisi hyvä kuulla mielipiteitä, koska minusta se ei ole ollenkaan niin, että kirkko ja valtio olisi jotenkin saamattomasti yhdessä, mutta ehkä siitä tullaan myöhemmin puhumaan. No niin, se oli tuolla lopussa, mutta nyt... Ihan lyhyesti jäi tässä. Mä en ymmärrä kummankaan mun vierustoverin kantaa siitä, että alaikäinen ei millään lailla pysty päättämään omasta uskontokannastaan, mutta kuitenkin olette sitten ollut mahdollisesti sitä vastaan, että kirkollisvaaleissa äänestysikäraja on 16. No niin, se asia tuli jo esiin ja tosiaan joku voisi ajatella, että lukiolainen voisi valita, vaikka vanhemmat ei saakaan. Eli kyllä peruskoululaisten osalta oli kysymys vanhemman, eli perheen päätösvallasta, mutta nyt jätetään tämä valinnanvapausjuttu siltä osin, että mä voin kertoa vain, että vapaattelijoiden niin vaalikoneissahan
oli sillä tavalla, että oliko se vähän epäonnistuneesti, niin meillä oli, niin kuin, siellä oli niin kuin kaikki vaihtoehdot, eli siellä oli myöskin, että ei, eli nämä katsomusaineet lopetettava, sitten katsomusaineet yhdistettävä, sitten tämä valinnanmahdollisuus nykyisten välillä sallittava, tai sitten tämä nykyisen tilanteen, eli uskonnon pakollisuuden jatkaminen, niin siinä oli sillä otoksella niin oli se, että tämä nykyisen tilanteen jatkamista kannatti selvä vähemmistö. Kuitenkin kristillisten ja keskustan puolella oli lähinnä 50 systeemiä kristillisten osalta, niin 84, mutta sitten muuten oltiin myös perussuomalaisissa ja sitten näissä muissa puolueissa, niin oltiin sen puolesta, että tämä nykytilannetta voisi muuttaa. Mutta sitten just tämä vapautuksen osalta se kysymys oli se, kun joku vastasi, että pitää yhdistää ja joku sanoi, että pitää valita, niin sitten mä tässä kerroin vain, että laskin ne yhteen. Mutta hei, kiitos tähän, että paneuduttiin tähän asiaan. Nyt mä haluan vielä kuitenkin kouluasiaan, johon me jo tultiinkin, tai yleisöstäkin tultiin, niin sellainen juttu, että nyt hypätään ylitse suvivirsikeskustelu tai enkeli taivaan, eli siis kysymys, tai ainakin minä hyppään, eli ja koska myöskin tietyissä opetushallituksen ohjeissa ja näiden oikeudenvalvojien päätöksissä on kolme eri asiaa meillä siellä on koulussa, eli siellä on opetus, sitten siellä on nämä yhteiset tilaisuudet, kuten esimerkiksi kevätjuhla, ja sitten siellä on kolmas kategoria, joka käsitellään selkeästi erikseen verrattuna yhteiset tilaisuudet, ja se on tämä tämmöiset niin kuin tunnustuksellinen uskonnon harjoittaminen, eli jumalanpalvelukset tai hartaustilaisuudet. Ja nyt näissä uusissa mainitaan myöskin uskonnolliset toimitukset, eli ruokarukoukset. Niin nyt tämä kysymys no tässä pidempi odotteleva kysymys, mutta jos mä nyt otan sen ihan lyhyesti. Eli oletteko te sitä mieltä, että koulujen oppilaitosten rehtorien ja muun henkilökunnan pitää niin kuin järjestää ja sisällyttää koulutyöpäivän ohjelmaa, ajatellaan lähinnä peruskoulujen kannalta tai lukioiden kannalta, miksei muistenkin, niin että rehtoreiden ja opettajakunnan näillä resursseilla niin pitää käyttää työaikaansa siihen, että koulutyöpäivän osana on luterilaisia jumalapalveluksia tai sitten mahdollisesti vaikka islamilaisia rukoushetkiä koulun järjestämänä ohjelma on merkittävä. Oletteko sitä mieltä, että mitä tässä vaalikoneessakin kysyttiin, että oletteko sitä mieltä, että ne tämmöisten järjestäminen voitaisiin lopettaa? Siis kumpi on kumpi? Nyt mä en pysynyt. Joo, nyt Pitää järjestää vihreä, ei pidä, niin koulun johdon. Eli järjestää pura. Niin, että oletteko sitä mieltä, että koulun johdon pitää edelleen järjestää tällaisia tilaisuuksia koulutyöpäivä? Älkää nyt vielä. Vai oletteko te sitä mieltä, että kouluissa olisi syytä luopua tällaisten jumalanpalvelusten ja hartaushetkien järjestämisestä koulutyöpäivän osana? Ja kumpi näistä on vihreä? Ja nyt mä sanon, että sitä mieltä, että tällaisten uskonnollisten tilaisuuksien järjestäminen koulutyöpäivän osana voitaisiin lopettaa, niin ne äänestää kyllä, eli vihreä. Vielä tarkennus, kun sä sanoit, opetus, yhteiset tilaisuudet ja sitten tämä uskonnollinen puoli. Niin tämä on se kolmas. Uskonnollinen. Koskee sitä kolmantaa. Kyllä. Okay. No niin, eli suurin osa oli sitä mieltä, että rehtoria ja opettajakuntien työtehtäviin ei tarvitsisi kuulua uskonnollisten tilaisuuksien järjestäminen. Tapani Ruokkanen tuossa jo perustelikin kyllä oikeastaan asiaa, oliko näin, että se tuli jo tuossa sanottua. Ja ilmeisesti myöskin mun mielestä Elinakin ennakoi tätä asiaa, mutta haluan hyvä otto perustella tätä tilanteen muuttamiseen tähtäävää fantasia. No, mä koukkaan sen verran sen suvivirren kautta ensin, että mä en sinänsä näe ongelmana sitä, että meillä on erilaisia traditioita, joissa osalla on uskonnollista taustaa,
osana koulua. On kulttuurissa mukana lukevia asioita, eikä niitä kaikkia tarvitse lähteä mitenkään juurimaan pois, koska ei tässä ole tekemässä kulttuurivallankumousta. Mutta se, että nimenomaan tunnustukselliset tilaisuudet koulussa on ongelmallinen, vaikka ne olisi oppilaille vapaaehtoisia, mikä siis tässä ei ole aiemmin käsitelty, että olisi suotavaa, aivan riippumatta missään väestörekisterimerkinnöistä vapaaehtoisia, niin on silloinkin ongelmallinen siitä, että voidaan, että me edellyttäisiin opettajat järjestämään oman vakaumuksensa vastaista opetusta, jossa esitetään, tehdään tunnustuksellista opettajan vakaumuksesta poikkeavaa. Että onko se, että sanotaan, että siellä on joku niin kuin kärjistetään tähän, että meillä on yhden opettajan koulu ja opettaja sattuu olemaan, ei sanota uskonnoton, vaan islamilainen. Ja hänen pitää pitää luterilainen jumalanpalvelus lapsille, tai muuta luterilaista niin kuin tunnustuksellista opetusta. Niin tämä on vähän ongelmallinen ajatus. Ei mun mielestä näinkään pidä toimia. Ja sitten tietysti helposti, kun ajatellaan, että me valtio ja kirkko pitäisi erottaa, yksi osa on sitä, että valtion tai jatkuvasti kuntien järjestämään opetukseen ei kuulu tunnustukselliset elementit. Anne ja Tapio. Tässä kysymyksen asettelussa nostettiin aika vahvasti esille tämä opettajien ja rehtorien työaika. Ja itse asiassa mä olen sitä mieltä, että se näkökulma on tässä aika olennainen. Mä en usko, että tämä on asia, joka... Niin kuin, siis mä en pidä tällä hetkellä isona ongelmana sitä, että opettajat joutuu käyttämään työaikaansa siihen, että järjestää sen, miten joulukirkkoon mennään. Mutta sen sijaan musta se, että oppilaat koulupäivän aikana osana koulupäivää menee joulukirkkoon, on ongelma. Ja tässä ehkä se kysymys, että miksi. Kuten sanoin, niin minusta on perusteltua, että annetaan tietoa uskonnoista, mutta mikä on se perustelu, että siihen koulupäivään kuuluu uskonnon harjoittamista niin kuin järjestettynä toimintana, eikä se tapahdu niin kuin vapaa-ajalla. Mutta kuitenkin esimerkiksi niin kuin tällä hetkellä Suomessa mun arvaus olisi, että valtaosassa perheistä ei lueta ruokarukouksia. Ja sen takia se ajatus, että niitä luettaisiin koulussa, on mun mielestä jollakin tavalla ristiriitainen. Siinä plus myös, että jos näitä tilaisuuksia järjestetään osana koulupäivää ja osana koulun ohjelmaa, niin se on tietynlainen viesti, että kouluyhteisönä niin siellä on jonkinnäköinen normitila se, että uskontoa harjoitetaan tai että oppilaat kuuluu uskontokuntaan. Ja se ei ole mun mielestä hyvä viesti. Eli vähän toisin sanoen, mitä Otso tässä sanoi, että jos koulu on ikään kuin uskonnollisesti neutraali, jossa jokaisella on niin kuin vapaus omaan vakaumukseensa ja niin kuin ilmaista sitä ja harjoittaa omalla tavallaan, niin silloin niin kuin se viesti, mikä annetaan sillä, että mennään yhdessä Jumalan palvelukseen, niin se on ristiriidassa. Tapio. Joo, sen takia minäkin halusin niin kuin varmistaa, että mistä osasta nyt puhutaan näistä kolmesta kuntoa. Tämä kysymys oli, koska, no jos sanotaan niin päin, mä en näe tätä nykytilannetta ihan niin kuin hirveän isona ongelmana, mutta se, että jos siellä on selkeä tunnustuksellisuus ja siihen liittyviä niin seremonioita, niin kuuluuko ne kouluun vai ei, siitä minusta ihan mahdollista keskustella. Ja tuota, niin, opetuksen osalta, niin ei se todellakaan ole tunnuksellista tälläkään hetkellä ja tuota niin näin, mutta sen takia mä ajattelisin, että koulu ei ole niin kuin, ei se ole tyhjiössä. Meillä on tämä yhteiskunta ympärillä, johon uskonto kuuluu, ja sen takia se, että siihen liittyvä opetusta on, miten ne sitten järjestetäänkään, niin se on musta niin kuin fakta ja ei siinä sen kummempaa. Ja sitten nämä yhteiset tilaisuudet, niin me nyt eletään tämmöisessä yhteiskunnassa, jossa tämän tyyppisiä seremonioita on, ja se kyllä kuuluu musta tuota, niin vähän niin kuin osana kulttuurin ymmärtämiseen, että niitä myös niin kuin näytetään lapsille. No niin. Jave. Joo, kiitos. Mä näytän kyllä ongelmallisena. Itse uskonnottoman perhe päällä, niin mä näen sen siinä suhteessa ongelmallisena, että näistä joutuu jatkuvasti taistelemaan niin päivähoidossa kuin kouluissakin uskonnottoman perheen osalta ainakin. Päiväkodeissa helposti nähdään, kun resurssipulaa, joku täti on vähän sairaana, on se sitten hoitaja tai jotain muuta henkilökuntaa, niin otetaan ne uskonnottomatkin sinne Jumalan palvelukseen mukaan. Mihin ihmeeseen tarvii alakouluikäiset tai tuollaiset vähän imeväisikään suuremmat, kun on vasta opittu kävelemään ja leikkimään, niin uskontoa.
Mun mielestä uskonnon harjoitus pitäisi siirtää kyllä sinne uskontokuntiin ja koteihin. Se ei kuulu kouluihin, se ei ole mitään sellaista kulttuuria, mitä tulisi vaalia. Varsinkin kun ajatellaan, että Suomi, varsinkin Helsinki, on monikulttuurinen yhteiskunta. Niin tässä näin yhdenvertainen kohtelu vaatisi kyllä aivan massiivisia järjestelyjä. Tämä kaatuu oman mahdottomuuteensa. Meillä alkaa kohta olla se tilanne, että meillä tulee enemmän ja enemmän erilaisia uskontokuntia ja ei välttämättä ole enää kovin kaukana se tilanne, että evankelis-luterilainen kirkko ei ole enää enemmistö kansasta, vaan se on vain suuri osa. Niin silloin me ollaan niin siinä ongelmatilanteessa, että kun pidetään selkävoittoa jollekin porukalle koko ajan, niin silloin kun tulee se vaankielen heilahdus, se heilahdus on tosi raju ja se voi johtaa vaikka minkä näköisiä ongelmia. Mun mielestä olisi järkevää tässä kohtaa ruveta rakentamaan sitten maallista yhteiskuntaa Suomeen. Joo, itse asiassa tuohon samaan asiaan niin kuin siitä näkökulmasta, että kuitenkin arvaillaan, että mitä nämä perheen motiivit on tai ei ole, niin kuitenkin faktahan on se, että ei ole mitään erityisen suurta liikettä, jossa haluttaisiin muuttaa tämä olemassa oleva tilanne. Ja siinä on myöskin semmoinenkin mahdollisuus, että vanhemmat näkevät, että koulu onneksi sentään siirtää jotain tästä meidän yhteisestä perinteestä ja myöskin siihen liittyen uskonnosta tällä tavalla kasvatuksessa mielessä lapsille. Ja sen takia he haluavat, että lapset menevät esimerkiksi joulukirkkoon tai ovat mukana tämmöisessä tilanteessa. Tämä täytyy muistaa myöskin tämä enemmistön näkökulma, jolla on tietysti velvollisuus sitten raivata tilaa vähemmistön näkemykselle ja uskonnottomille, että heillä on se paikkansa, mutta myös toisinpäin ei uskonnoton voi sanella tälle enemmistölle, miten sen pitää käyttäytyä. Tästä täytyy löytää balanssi, jossa molempien toiveet ja tavoitteet mahdollisimman hyvin toteutuu. Ja minusta se toimii aika hyvin tällä hetkellä. On aika suvaitsevainen ilmapiiri kuitenkin koulussa. Ja sitten Nikolas. Joo, mä vaan käytän tilasto, kuinka monta ihmistä käy kirkossa Suomessa. Se on muutama prosentti. Alle 10. Se ei ole... Siellä olisi hyvin tilaa uskovaisille, mutta miksi he eivät mene sinne? Joo. Miksi he tulkevat kouluun? No niin, kiitos. Mutta tämä on kulttuurikysymys. Kulttuuri on paljon laajempi kuin uskonto. Ja mä olisin enemmän kääntämässä tätä keskustelua pois tästä uskonnosta, koska se on yksi asia. Ja se ei ole kaikkein tärkein asia. Kulttuuri on se tärkein asia. Ja mun täytyy sanoa, että mä tulin Suomeen, koska täällä oli kulttuuri, oli niin nostettu niin korkealle, että ihmiset osaavat niin paljon kieliä ja muutenkin kulttuuri liittyviä laajasti. Ja tämä on se tärkein asia. Että mun mielestä tämä uskontokysymys nyt, mistä puhuttiin viime puoli tuntia, on ihan turhaa ajankäyttöä. Silti täällä oli pienet nopeat pikakommentit vielä, että Taunso ja Anna. Ja sitten mä vielä esittelen, että täällä oli yleisöstä, tunti oli kesken, niin otetaan vielä, kuka kukin on, niin mä voin tässä mainita sitten. Ruokanen toi hyvin esiin tämän enemmistön käsityksen, josta tuon vaan esiin muistutuksen, että tosiaan ei ole kauhean vahvaa liikettä sen puolesta, että jotenkin nykytilaa muutettaisiin. Käsittääkseni kaikki suuret puolueet on pitänyt nykytilaa oleellisesti ihan hyvänä. En minun tietääkseni yksikään meidän suurista puolueista ei ole esittänyt, että millään tavalla muutettaisiin koulujen nykytilaa. Ja kirkko puolueista. Ja sen takia tämä aiempi kysymys oli myös hyvä tosiaan, että todennäköisesti ihan lähitulevaisuudessa ei olla siirtymässä pois oman uskonnon opetuksesta, koska käsittääkseni kaikki meidän suuret puolueet on pitäneet sitä ihan hyvänä. No. Joo, tähän Tapani Huokasen kommenttiin, että meidän täytyy ajatella myös enemmistöä. Mä haluan korostaa, että mä en millään tavalla ole rajoittamassa sitä enemmistön oikeutta. Nythän esimerkiksi nämä koululaisjumalan palvelukset, ne on yleensä kirkon järjestämiä. Mä en näe mitään ongelmaa siinä, että kirkko edelleenkin järjestää koululaisjumalan palvelukset esimerkiksi, joka sijoittuu niin kuin heti välittömästi koulupäivän jälkeen, johon niin kuin vanhemmat voi itse niin kuin helposti järjestää niin, että heidän lapsensa koulupäivän jälkeen osallistuu. Ja tällöin mun mielestä niin kuin toteutuisi se todellinen vapaus, että vanhemmat saa ratkaista sen. Samaten on sitä mieltä, että mun mielestä ei ole syytä kieltää uskonnon harjoittamista koulupäivän aikana. Esimerkiksi jos joku lapsi tai nuori haluaa lukea ruokarukouksen, niin en näe, että sitä pitäisi millään tavalla estää. Mutta kysymys on siitä, että sen ei pidä olla järjestettyä toimintaa. Joo, kiitos.
Mainittakoon, että Armeniassa on semmoinen puolustusministeriön työryhmän mietintö, jossa esitetään, että varusmies palvelusaikana niin ei enää tulisi näitä Jumalan palveluksia, vaan tällaiset hartausjätit ja muut olisi sen varsinaisen palvelusajan jälkeen illalla. Ja tällainen esitys on, mutta meneekö se sitten läpi ja miten se toteutetaan puolustusvoimissa, mutta tällä esitys on, saa nähdä, mihin se johtaa. Tosin mainintakoon, että ongelma on kyllä siinä sitten, että miten paraatien osalta menetellään, koska siellä on tällainen esitys, että ne, jotka ei halua kuunnella, että siis toisenlainen tilanne, eli siis paraateihin edelleen esitetään liitettävän tämä kenttähartaus, ja sitten esitetään sellaista järjestelyä, että tämän paraatiyleisön aikana niin ne, jotka ei halua osallistua tähän kenttähartauteen, niin ne poistuu siitä kesken kaiken komennolla ja poistuu paikalta ja siitä yleisö jää seuraamaan, kun tämä paraatihartaus pidetään. Ja tämä johtuu siitä, että ilmeisesti televisioidussa paranteissa ja muissa halutaan tämä. Eli tämä armeijan tilanne on aika kaksijakoinen, kun mä nyt päätän, että emme siihen erityisesti paneudu, koska seurataan katseella sitä. Mutta sitten yleisölle vielä kertauksena, niin Otso Kivekäs vihreistä, Anna Vuorjoki vasemmistoliitto, Tapio Huttula keskusta, Helena Kantola perussuomalaiset, Jape Loveen sosiaalidemokraatit, Tapani Ruokanen kokoomus ja Niko Sanderson ruotsalainen kansapuolue. No niin, nyt minulla olisi täällä hyviä kysymyksiä, mutta nyt on, tehdään kuitenkin niin, että yleisöllä saattaa olla vielä parempia kysymyksiä, niin otan nyt sinä siellä, sori, mä tunnen kyllä, mutta miehen, mutta tässä on niin paljon nimiä pyöriin. Ilkka Ristimäki. Mä pari kommenttia. Yksi tästä perinteestä, jota pitäisi jatkaa, että käydään joulukirkossa, niin se perinnähän on, että perhe käy joulukirkossa ja vanhemmat ja lapset joulukirkkoon. Ja ilmeisesti se, että koulu käy joulukirkossa on hyvin tuore asia. Ei siinä kai mitään perinnettä, mitä jatketaan, vaan sillä kai korvataan sitä, että perhe ei enää vie lapsiansa. Ja silloin kuulostaa hassulta, että kun perhe ei vie lapsia, niin miksi koulu pitäisi sitten se tehdä? Sitten ehkä isompi asia, kun täälläkin nähtiin huolta tuosta musliminuorten radikalisoitumisesta ja mitä kaikkea siitä voi seurata. Niin onko meillä joku varmuus, että nämä nuoret, jotka radikalisoituu, niin etteikö yhtenä tekijänä on se, että kun ne käy Suomessa koulua, joka pitäisi olla puolueeton pelikenttä, niin sinne tämä kirkko tunkee evankelis-luterilaista uskontoa niin monella tavalla, joka heistä varmaan, he varmaan kokevat ahdistavana, että sen sijaan, että koulu olisi niin kuin neutraali ja heitä kohdattaisiin yhtenä tasavertaisena jäsenä, niin he ovatkin tällaisen niin kuin vyöryn kohteena, joka tulee eri ovista ja eri auktoriteeteilta. Onko varma, että tämä ei ole yksi tekijä tässä radikalisoitumisessa? Okei, ei avata tätä keskustelua enää uudestaan, kuitenkaan jos ei en nyt huomannut. Nimittäin me ollaan koulusta keskusteltu nyt yli tunti, mutta ei puheenjohtaja sana, että täällä paljon painaa, eli Nipalas nopeasti. Joo, se on hyvä kysymys näistä islamilaiset radikaalit, että meillä on maahanmuuttajat tulee Suomeen ja maahanmuuttajat tytöt sopeutuu paljon helpommin monista syystä, mutta pojat aina jää, heillä on kieliongelmia, heillä on sitten vanhempien kanssa ja kavereiden kanssa. Se kovehtuu, se elämä kovehtuu, koska he eivät ole kovin hyviä koulussa. No, yleensä nuori pojilla heillä on dysleksia. Ja varsin ne pojat, joilla on tämmöinen tausta, islamilainen tausta, ei soveltunut niin hyvin kouluun. Tämä on yksi asia, että ollaan nyt vapaat ajattelijat täällä. Että tämä asia on oltava, tämä on oltava huomattava suuri debatti, suuri toimenpiteet niin, että ne nuori pojat
jotka tulee Suomen, Syyrian tai Somalian, että heitä otetaisiin huostaan oikealla tavalla. Ja heillä annetaan sellaiset mahdollisuudet, mikä suomalaisille pojille annetaan, mutta täällä hetkellä se ei toteutu, jos se käy rautatieasemalle, näkyy ne pojat siellä varsin runsaasti. Ja tämä on ongelma. Joo. Oliko Jatella ja Helena ja Tapio? Joo, mä tuohon koulun rooliin joulukirkon viejänä, niin sen haluaisin semmoisen pointin tuoda esiin, että me ollaan vähän toisenlaisessa yhteiskunnassa. Tämä ei ole enää se vanha yhteiskunta, joka oli perhekeskeinen, jossa perheet meni kirkkoon. Siis nykyisinkin toki menee perheitä, mutta on myös paljon hajonneita perheitä. Ja mä näen, että siinä mielessä nimenomaan koulun rooli tässä suhteessa on vahvistunut, että se ajaa sitä perinnettä. Niin kuin sanottu, vaan tämmöinen vanhoillinen, me kannetaan perinteitä. No, vähän näistä en ihan noin jyrkästi sanoisi, että se on pakottamista, vaan se on yhden meidän kulttuurin opettamista. Me ollaan tietyn kulttuurin edustajia ja kirkko on osa sitä. Ja perheet, jotka on nykypäivänä aika usein hajonneita ja muutenkin vaikeuksia voi olla, että he voivat muutenkin lopussa, että he eivät näitä joulukirkkoja välttämättä ensimmäisenä mieti, niin on hyvä, että on koulu, joka pystyy tässä asiassa toimimaan sitten ja opastamaan lapsia. Se ei ole mitään kohtaa. No, tämä on näkemys, jota edustan. Ja voin sanoa sen ihan omakohtaisen kokemuksen kautta, että mä oon ainakin noin lapsuudessani saanut tätä kautta omanlaisen tuen siitä kristillisestä kasvatuksesta, jonka olen saanut, ja olen siitä erittäin kiitollinen koulussa ja kotona. Hei, nyt täytyy sanoa, että myöskin mä puhuin tässä, että ei panelistit keskenään ole käynnistämään toisiaan, niin vielä enemmän pitää koskea yleisöä, koska tämähän on vaalipaneeli, ja te voitte tehdä johtopäätöksiä. Eli täällä on niin kuin sananvapaa, ja sitten jokainen voi päättää, ketä äänestää, niin ei ole tarve kommentoida jokaista, eikä välihuudona erikseen, varsinkaan itsekin ehdokkaan oleva. Tapio. Niin, halusin puheenvuoron tähän nuorten syrjäytymiseen. Se on todella iso ongelma, niin oli uskonto mikä tahansa. Niin mä kyllä nyt sen uskoisin, että siellä nuorten syrjäytymisen taustalla on kyllä ennen kaikkea taloudelliset ja muut syyt, jotka sen syrjäytymisen aiheuttaa, tuskin se, että minkälaista uskonnonopetusta meillä koulussa on. Kyllä meidän täytyy tähän yhteiskunnalliseen tasa-arvoon ja ihmisten osallisuuteen muuten panostaa paljon, että ei näin käy. Tämä on minusta vakava asia ja sen takia tämän halusin sanoa. Saanko tarkentaa? Mä en puhu uskonnonopetuksessa. Puhuin näistä sermonista. Siitä huolimatta niin väitän, vaikka en tiedä onko tätä nyt tutkittu, mutta en usko, että tämmöinen neutraali koulu pelastaisi meidän nuoret syrjäytymiselle. Anna. Joo. Tähän kysymykseen, että onko varma, että tämä uskonnon tuottaminen koulussa ei aiheuta radikalisoitumista. Jos mä sanoisin, että jonkun yhteiskunnallisen ilmiön syistä joku on varma tai ei ole varma, niin mä osoittaisin, että en kykene ymmärtämään tällaisia ilmiöitä. Nämähän on hirveän monimutkaisia ilmiöitä, eikä me koskaan voida varmasti sanoa, että joku asia jonkun nuoren kohdalla ei voi vaikuttaa tai vaikuttaa. Mutta musta meidän ei niin kuin välttämättä tarvitse tietää sitä. Musta olennaista on ensinnäkin se, että mun mielestä pitää koulua viedä siihen suuntaan, että eri uskontoja edustavat kokee siellä olonsa tasa-arvoiseksi, ihan riippumatta siitä, että tuottaako tämä syrjäytymistä, niin kuin, että näin ei ole. Ja sitten toinen kysymys, uskon, että on, niin kuin, kuten täällä aikaisemmissa puheenvuoroissa tuli, niin paljon isompia ongelmia tällä hetkellä on esimerkiksi se, että meillä on niin kuin, rasistisia asenteita nousussa, ja nämä nuoret niin kuin, saa niin kuin, monesta suunnasta sellaista viestiä, että he ei ole kulttuuritaustansa tai etnisen taustansa vuoksi hyväksyttyjä ja sitten toisaalta niin kun he on niin kun monesti taloudellisesti heikossa asemassa, esimerkiksi niin kun työllistyminen maahanmuuttajana niin kun voi olla vaikeaa, että tällaiset on paljon isompia tekijöitä. Kyllä, meidän tämän illan teema varmasti liittyy myös näihin laajempiin kysymyksiin. Annetaan vielä Tapani ja käyttäkää tätä toista mikrofonia sinne. Minusta tuo oli tärkeä näkökohta, mikä äsken tuli juuri esiin.
Mä näkisin, että yksi koulun tehtävä on, että aikaisemmin se oli tämmöinen, jossa kaadettiin tietoa päähän, että pääsee eteenpäin taas opiskelussa ja näin, mutta sitten se on yhä enemmän tämmöinen yhteisö ja luova ja kiinteyttävä paikka ja juuri se paikka, jossa erilaiset ihmiset oppivat olemaan toistensa kanssa. Mä muistan, kun oma poikani meni kouluun ja uskonopetukseen, hän sanoi, että minä vihaan elut uskontoa, kun tuli sieltä. Ja mä sitten sanoin, että no minkä takia, kun Iskander ei ole siellä, kun hänen paras ystävänsä on muslimi. Mutta ovat samalla luokalla ja yhdessä todellakin niin kuin kavereita parhaimmillaan. Mä kiitän siitä koulua nimenomaan, että koulu on ottanut vastaan erilaiset ihmiset. Koulu antaa myöskin tilaa olla se, mikä kukin ihminen on itse ja jokaisen on perheensä kautta myöskin. Ja sen takia mä en näkisi tätä kauhean suurena ongelmana, vaan suurempana ongelmana sen, että jos ihmiset ja lapset eristäytyvät toisistaan. No niin, kiitoksia ja kiitos myös tosiaan tästä monipuolisesta koulukeskustelusta. Nyt mennään, lavennetaan hiukan asiaa, joka jo tässä pelattikin. Eli tässä talossahan vieraili maanantaina ranskalais-satiirilehden Charlie Hebdo-lehden toimittaja Helbru, ja seminaari oli satiirinen ilmaisu ja ilmaisun vapaus. Ja nyt tästä asiasta on ollut keskustelua Helsingin Sanomissa Ville Tietäväisen ja J.P. Roosin kanssa, ja sitten Roos esitti sitä näkökulmaa, että älä käytä satiiria niin, että ulkopuoliset viattomat joutuvat siitä kärsimään, tai satiiri kannattaa kohdistaa niihin tahoihin, jotka eivät tee järjettäviä tekoja satiirin seurauksena. Että mitä mieltä te olette, onko tämä kuitenkin tällainen äsken mainittu ajattelu jonkunlaista antautumista kuitenkin väkivaltaiselle terrorille, ja että miten voidaan tietää, mikä sana tai kuva ketäkin ärsyttää tai kuinka paljon. Tämän tilaisuuden järjestäjän nettisivuilla on julkaistu tämän Charlie Hebdo-lehden tämän terrori-iskun jälkeen ilmestyneestä kahdesta numerosta tämmöinen PDF-versio. Me emme siitä julkaistaessamme halunnut edes tsekata, että onko siellä jokainen kuva tai ranskakielinen vitsi, oliko se poliittisesti korrektia sinänsä, vaan oltiin sitä mieltä, että tämän julkaiseminen Suomessa netissä niin on vastalause ylipäänsä kaikille terroriteoille ilmaisuvapautta vastaan. Eli tähän liittyen nyt kysymys, en heitä lappuäänestystä, vaan otetaan tästä panelistien keskustelu näkökulmia ja sitten yhdistetään kuitenkin konkreettisesti tämä Jumalan pilkka lainsäädäntöön, eli se, että Suomessa on rikoslaissa Jumalan pilkka kriminalisoitu tai pyhien asioiden pilkkaaminen, niin meidän tässä järjestäjien hallitusohjelmatavoitteessa, joka oli lähdetty panelisteen ja mainittiin, että Suomi ei voi nyt kansainvälisissä toimielimissä oikein täysmääräisesti puuttua monissa eräissä maissa oleviin vakaviin uskontoperusteisiin ihmisoikeusrikkomuksiin, joista on esimerkiksi kuolemantuomion rangaistus Jumalan pilkkaamisesta tai uskosta luopumisesta, koska esimerkiksi Iran ja Saudi-Arabian edustajat ovat viitanneet siihen, että onhan teillä Tanskassa tai Suomessakin tämä jumalanpilkkalaki, niin laajempi taustoitus ja sitten kysymys, että tuleeko mielestänne jumalanpilkan rangaistavuus tai voidaanko tai tuleeko mielestänne jumalanpilkan rangaistavuus poistaa Suomen rikoslaista. Otetaan tästä, ja Jape pyysi ensimmäisenä ja sitten Otso ja kaikki. Joo, tämä on demarille hirveän helppo. Meillä jokainen tietää varmaan Ilkka Kantalas, kirkon miehiä, niin jopa hän toteaa sen, että jos kerran uskoo Jumalaa, niin sitten ei se uskota, että se on kaikkivaltias, niin eihän se mitään maallista lakia tarvitse suojaksi. Ja sitten taas toisaalta, niin mä oon niin vahvasti kyllä sananvapauden kannalla tässä näin, että tuossa mitä jokainen sanoi alussa, että pitäisikö varoa semmoisia radikalisteja ärsyttävässä satiirissa tai jossain kirjoituksissa, että he saattaa tehdä mielipuolisia tekoja, niin me voidaan panna pää pensaaseen kyllä tai käyttäytyä kuin
vedän pitkäjalkaiset linnut, jotka ei lennä päämaan sisään. Kyllä tilanne on niin, että kirkko on valtaan pitävä ja uskontokunnat monissa maissa on uskonnollisia valtioita, niin kyllä uskontoja silloin pitää voida myös pilkata, jos haluaa. Että valtaan pitäviä on aina satiirissa pilkattu. Tämä satiirikysymys, siinä on tavallaan kaksi eri asiaa, kaksi eri kysymystä. Toinen on kysymys sananvapaudesta, että pitää olla oikeus satiiriin, pitää olla oikeus pilkata, pitää olla oikeus parodiaan, joka muuten parodia-oikeus Suomen laissa on aivan liian heikosti kirjattu. Ja tämä on niin kuin perustason itsestäänselvyys. Tästä täysin erillinen kysymys on sitten taas se, että milloin kannattaa minkäkinlaista tehdä. Ja se on kunkin ihmisen tai organisaation oman harkinnan kysymys, millä tavoin haluaa toimia, ketä haluaa pilkata. Mä itse olen yleensä pyrkinyt politiikassa toimimaan, niin mä en hirveän herkästi lähde pilkkaamaan ihmisiä. Välillä saattaa lipsahtaa, mutta yritän välttää sitä. Mutta esimerkiksi vapaa-ajattelijathan on mun nähdä tehnyt arvokasta työtä siinä, että Charlie Hebdohan ei suinkaan ole ensimmäinen kerta, kun vapaa-ajattelijat julkaisee sivuillaan erilaista materiaalia, johon on suhtautunut kriittisesti. Että siinä on ollut johdonmukainen pitkä linja, että se ei ole vaan nyt, kun aihe on populaari. Ja siis ilman muuta pitäisi postalaista, sehän ihan selvää. Nyt mulla muistui yläasteajalta anekdootti, kun me oltiin luettu lakikirjaa ja löydetty kaikenlaista, mitä me paheksuttiin. Sitten me ruvettiin keräämään adressia, jossa luki ylhäällä ensin isolla, Jumala on tyhmä. Ja sen alla me allekirjoittaneet pilkkaamme Jumalaa ja kehotamme lukijaakin siihen. Mä en muista, oliko kehotus Jumalan pilkkaan silloin rikollista, ei varmaan ollut, mutta varmuuden vuoksi myös kehotettiin. Sitten me kerättiin tähän kavereilta nimiä ja toimitettiin se. Anarkistit. Kyllä, nimenomaan. Toimitettiin vaan me sitä lukuta poliisille. Me etteikö mihinkään ikinä johtaa, jos kukaan ei ottaa meidän Jumalan pilkkaa kauhean vakavasti. Saatko olla lukioaikana, että mä en ihan enää muista, minä vuonna se oli. Joo, musta Otso hyvin erotti tässä nämä kaksi puolta. Nimenomaan se, että minkä pitää olla laissa sallittua ja sitten toisaalta, että mikä on niin kuin viisasta tai järkevää tai tuota kivaa. Sitten mä ehkä ottaisin, kun tässä viitattiin tähän Charlie Hebdon tapaukseen, mä ottaisin siihen vielä kolmannen näkökulman, eli sen, että tietenkin niin kuin, että niin kuin terroristisen teon kautta, oman käden oikeuden kautta niin kuin lähdetään rankaisemaan ihan mitä tahansa, mikä loukkaa, niin se on mun mielestä niin kuin väärin kaikissa olosuhteissa. Ja se, että me käydään keskustelua siitä, että oliko nämä nyt niin kuin tyylillisesti fiksuja nämä Charlie Hebdonin kuvat, niin mun mielestä tavallaan niin kuin meidän pitää voida käydä keskustelua myös siitä, että oliko ne tyylillisesti fiksuja samaan aikaan, kun me tuomitaan niin kuin tiukasti niin kuin nämä terroriteot. Minusta tässä keskustelussa kuitenkin niin kuin tässä näkyy sellaista tiettyä kaksinaismoralismia, että tässä niin kuin jonkin verran niin kuin lähti liikkeelle niin kuin tämmöinen keskustelu, että no kun se islamilainen maailma ja ne eivät ymmärrä tätä sananvapautta, missä kuitenkin niin kuin samaan aikaan kiellettiin, että onhan meidän omassa lainsäädännössä myös Jumalan pilkkaaminen kielletty. Ja mitä sit tulee tähän jumalanpilkkasäädökseen, niin kuten Japeloven hyvin sanoi, niin lainsäädännön pitää turvata ihmisiä, ei Jumalaa. Jumala ei tarvitse lainsäädännön niin kuin suojelusta. Ja jos ajattelee meidän jumalanpilkkapykälää, missä on maksimirangaistus nyt 4 vuotta vankeutta, niin se on niin kuin täysin suhteetonta niin kuin verrattuna moneen muuhun asiaan, mitä meidän lainsäädännössä on. Eli mun mielestä Jumalan pilkkaamisen ei pidä olla laitonta, mutta niin kuin musta tiettyyn rajaan asti niin kuin voidaan suojella ihmisiä, esimerkiksi sellaiset tietyt tilaisuudet, jos mä ajattelen nyt häitä tai hautajaisia, mihin liittyy ihmisille hyvin voimakkaita henkilökohtaisia tunteita ja missä on uskonnollisia elementtejä, niin on perusteltua, että ei ole niin kuin laillista niin kuin lähteä niin kuin niitä halveeraamaan. Sitten vielä vaikka on sitä mieltä, että sananvapauden nimissä pitää olla mahdollisuus pilkata, niin sitten taas ihan henkilökohtaisena näkemyksenä mä en niin kuin arvosta sitä, että sellaisista asioista, kuten uskonto, jotka voi ihmisille olla henkilökohtaisesti hyvin merkityksellisiä, niin niitä lähdetään lähestymään nimenomaan semmoisen niin kuin tiukan
tiukan pilkan keinoin. Mä en usko, että se rakentaa sellaista rakentavaa vuoropuhelua. Että mä niin kuin itse niin kuin pidän hyvänä käytäntönä sitä, että kunnioitetaan myös sitä vastapuolen näkemystä. Helena. Joo, mä oon kyllä sitä mieltä, että se rangaistuspykälä pitää siellä säilyttää. Tässä on itse asiassa nyt kaksi eri asiaa. Jumalan pilkka on jotain muuta kuin satiiri. Satiirihan on tämmöistä hienostunutta keskustelua herättävää kuvitusta ja tietynlainen kannanotto, joka nyt tietysti tässä tapauksessa, kun puhutaan eri uskontokunnista, niin on sitten valitettavasti kärjistynyt vähän liian, johtanut tämmöisiin kärjistyneisiin tilanteeseen. Ja ilman muuta niin sananvapauden nimissä niin tämmöisiä satiirisia heittoja saa olla, mutta se rangaistuspykälä taas toisaalta, joka on Jumalan pilkkaa koskeva rangaistus, se on arvopohjainen pykälä ja se ei tarkoita satiiria, vaan se on jotain paljon pahempaa. Pilkka on siis nyt jotain muuta kuin mitä satiirista puhuttaessa tarkoitetaan. Eli nyt mä pitäisin nämä kaksi asiaa sinänsä erossa toisista. Ja niin kuin sananvapauden nimissä jokainen tietysti varmasti on nykymaailmassa, joka on suht levoton maailma, niin oman turvallisuutensa kannalta tietysti kannattaa miettiä, että kuinka pitkälle vietyä satiirista tuotantoa haluaa julkistaa. Mutta tämä on nyt se mun näkemys. Sopiiko Nikolas, että tuosta... no sinne se meni. Ajattelin, että rakennus aika vähän, mutta Nikolas on seuraavana Tapio ja sitten Tapani. Joo, Jumala pilkkaa laki pitää ehdottomasti, että mä en tiedä kuka Jumala on, että millä tavalla se voi pilkata joku. Olemassakaan. Sananvapaus on hyvin tärkeä asia, mutta se ei tarkoita siitä, että se yhtää toisia sotimaan, eikä aiheuttaa yhteiskunnalle suuria vaaroja, niin kuin Ranskassa on tapahtunut. Että mä olen siitä mieltä, että se ehkä Tanskassa että Ranskassa meni aivan överiksi. Ja pitäisi kunnioittaa toisia ihmisiä ja tämä sana vapaus liittyy tähän kunnioitu sanaan. Se on hyvin tärkeä. Mä oon asunut monessa maassa, mä oon ollut paljon arabimaassa Israelissa töissä ja jos haluaa joku lyö sut naamaan sitten, että se on hyvin helppo saada aikaiseksi. Musta on uskomattoman naivi usko, että sana vapaus on niin laaja käsite, että kyllä se on sana vapaus. Käsitteinä sisältä se sana kunnioitus. Mikä on vastaus? Ja sitten Tapani. Sovitaan niin, että Tapani ottaa nyt siinä, kun on kädessä. Kiitoksia puheenjohtaja. Kun tämä tuli tämä Graviettoon hyökkäys, mä kirjoitin välittömästi omalle nettisivulleni, joka on muuten ruokainen.fi, niin tästä kommentin, jossa puolustin voimakkaasti tietysti toimittajakollegoita siellä. Ja se on tietysti ainoa tapa. Mulla oli omalla pöydällä niin Suomen Kuvalehdessä tämä sama asia, silloin kun Jyväskylä-Postelin ne kuvat. Ja mietin sitä, että julkaisemmeko ne vai emme. Ja siinä päätös oli vähän se sama, mihin tämä Andersson viittasi tässä, että kun meidän tapana ei ollut julkaista sen tapaisia kuvia lehdessä muutenkaan, niin me emme halunneet lähteä niin kuin tekemään tässä asiassa poikkeusta. En nähnyt sitä niin suurena kysymyksenä niin kuin meidän lukijoiden kannalta, että he olisivat jotenkin heidän sananvapautensa tai heidän oikeutensa tietää, ja meidän velvollisuutemme kertoa, se on jotenkin loukattu, jos me jätämme sellaisen pilkkaavan aineiston julkaisematta. Siinä kieltämättä se on aina vaikein kysymys silloin, kun se tehdään se päätös. Siinä, mitä sitten pilkataan? Siinähän pilkataan siis ihmisten tekopyhyyttä, valtarakenteita, jotka ovat vääristyneitä tai epäoikeudenmukaisia tai jotenkin järjettömiä. Ylipäänsä typeryyttä pilkataan. Ja se on tavallaan lehdistön velvollisuus myöskin, ei vain oikeus. Mutta sitten tämä toinen puoli on tietysti tämä yksityisen ihmisen elämän ja vakaumuksen kunnioittaminen. Ja se on se toinen puoli. Ja siinä se punninta täytyy sitten tapahtua näiden kahden välillä. Tästä Jumalan pilkasta mä sanoisin, että Jumalaa ei voi pilkata. Tai korkeintaan Jumalaa voi pilkata säätämällä lain Jumalan pilkasta.
Niin, ja sitten joo, tämä asia taas aika hyvin tulee tuossa käsiteltyä. Mä sanoisin ehkä sen että tämä Jumalan pilkka lainsäädäntö jotenkin mulle tuo sen historiallisen taustan, että me ollaan joskus eletty semmoisessa yhtenäiskulttuurin ajassa, jossa tämän tyyppiset lainsäädännöt oli jotenkin ikään kuin kuullut siihen kuvioon, kun uskomusmaailma oli semmoinen, että ajateltiin, että kaikki ajattelee samalla lailla. Ja se on jostakin semmoisesta jäänne. Tämä sanon se silläkin uhalla, että mä oon itse kuulun kirkkoon ja viime vaalikaudella niin Kallion seurakuntaneuvostossa kehittämässä evankelis-luterilaista kirkkoa. Mutta siitä huolimatta tämä lainpykälä on kyllä aikansa elänyt. Sananvapaus on tietysti vähän niin kuin tässä jo siitä pohdittiinkin. Niin, eli siihen liittyy vastuu ja harkinta, että mitä esimerkiksi jos lehdistöstä on kyse, mitä kannattaa ja voi tehdä. Ja sitten kun mennään sinne yksityisyyden puolelle, jos joku on uskontoa harjoittamassa, niin ei siinä nyt kyllä ole kenelläkään sitten enää taas niin kuin oikeuksia mennä toista eri aiemmaan. Okei, kiitoksia. No niin, ja siellä ole hyvä. Mulla on vähän kiire, että yhteen seikkaan puuttuu sinne, että ketä oikein pilkataan, vai Jumalan pilkasta. Se tuli mieleen, taisi tuon Annan puheenvuoron aikana. Nythän eihän me voi missään tapauksessa, me emme voi kiistää uskonnon arvostelua. Sehän kuuluu ilman muuta keskusteluoikeuteen. Sitä on vapaa-ajattelijat harrastaneet, humanistit harrastaneet, että tulevat harrastamaan ja näin ja näin. Ja sitten siinä samalla Tapani Ruokanen viittasi yhdellä sanalla tyhmyyteen tai noin. Kun arvostellaan uskontoa ja joku ihminen uskoo sitten kovasti, niin minkä sille voi sitten, hän kokee sen pilkaksi. Ja silloin tullaan vain hienotunteisuuskysymyksiin, että kuinka sanansa sovittaa, jotta voi ylläpitää oikeuttaan arvostella uskontoa. Niin siinä ilmeisesti Jumalan pilkasta niin pilkataan sitä yksilöä, ihmistä. Ja se on tietysti vähän huono juttu, jos sua pilkataan. Kiitos. Se oli hyvä näkökulma. Ja muistetaan kuitenkin se, että eräissä maissa niin uskonnon, sen vallitsevan uskonnon arvostelusta on säädetty kuolemantuomio ja myöskin siitä uskosta luopumisesta on säädetty kuolemantuomio. Ja tämä Suomen Jumalan pilkkalainsäädäntökin asettuu jossain määrin niin kuin tähän kontekstiin. Mutta minusta tämä tuli nyt aika hyvin käsiteltyä ja me tuossa lupailtiin, että tätä valtiokirkko-asiaa vielä tarkastellaan ja siihen ja yhdenvertaisuusnäkökulmaan liittyy myöskin sellainen, että meillä on tämä yhdelle uskontokunnalle säädetty tällainen niin kuin kirkollisverojärjestelmä. Eli evankelis-luterilainen kirkko saa kerätä jäsenmaksunsa niin kuin verokarhun toimesta. Ja sitten tähän liittyy tietysti vielä koko tämä yleinen yhdenvertaisuusnäkökulma, että eikö se suosi yhtä uskon suuntaa tai kahta uskonnollista yhdyskuntaa kohtuuttomasti, eli tämä positiivinen erityiskohtelu on niin kuin sellainen, joka tosiasiallisesti rikkoo ihmisten yhdenvertaista kohtelua. Ja sitten tässä on vielä tämmöinen kevennyksenä tämmöinen pienempi ongelma niille, jotka haluaa tehdä osittaisratkaisuja, että kun viime lauantain uutisvuorossa vitsailtiin jäähyväisverosta, niin Päivi Räsänenkin innovoi huumorimielessä tällaisen niin kuin jäähyväisveron kirkosta erotille. Niin hän siinä yhteydessä ei huomattu kuitenkaan sitä, että todellisuudessa tämmöinen jäähyväisvero on olemassa. Eli jos eroaa kirkosta vaikkapa tässä alkuvuodesta, niin hän joutuu maksamaan kirkollisveroa koko vuoden loppuun asti. Eli tämmöinen jäähyväisvero, joka saattaa olla satoja euroja tuloista riippuen. Ehkä tämmöinen erityisen katkera
palataan. Tämä voi olla myös 18-vuotiaalle, joka eroaa sit vasta siinä vaiheessa, kun hän ensimmäisen kerran itse voi, niin hän joutuu maksamaan tätä kirkollisveroa. Mutta nyt mä kuitenkin en nyt erityisesti toivo, että te alatte ratkaisemaan näin, että säilytetään kirkollisvero, mutta poistetaan tämä jäähyväisvero, vaikka sekin tietysti voi olla edistysaskel, vaan esitän tällaisen kysymyksen ja otetaan taas ne laput esiin, kun on tässä päässyt unohtumaan, kun on syvennetty varsinaiseen keskusteluun, niin lämmittelen, että voisitteko ajatella, että tämä kirkollisverojärjestelmä valtion perimänä, niin lopetettaisiin ja voitteko kannattaa, että tämä kirkollisverojärjestelmä lopetetaan ja sen tilalle kirkko kerää niin kuin ammattiliitot tai muut yhdistykset sun muut niin jäsenmaksua. Että ne, jotka kannattaa, nostaa vihreän ja ne, jotka vastustaa, niin punaisen. Jaha, mutta ei anneta nyt silti sitä näkyä, vaan otetaan tästä tämmöisen nopea linja. Tapani ei mennä halpaan, eli kyllä sä saat puheenvuoron, mutta Tapio, Otso oli ensimmäisenä käsi pystyssä. Meillä on vihreissä kirjoitettu poliittiseen tavoiteohjelmaan, että kirkko ja valtio erotetaan toisistaan sisältäen sen, että kirkollisverosta nykymuodossa luovutaan. Ja joissain tapauksissa on joskus positiivinen diskriminaatio voi olla perusteltua, mutta se on silloin, kun puhutaan yleensä aina vähemmistöjen positiivisesta diskriminaatiosta, on hyvin vaikea nähdä perusteita enemmistön positiivisille diskriminaatiolle suhteessa vähemmistöihin. On. Joo, nimenomaan tässä muodossa, kun kysymys esitettiin, että voisinko kannattaa sitä, että siitä luovutaan, niin voisin. Toisaalta mä en näe tätä ydinkysymyksenä kirkon ja valtion erottamisessa. Mä itse asiassa näen, että toinen vaihtoehto niin kuin sille, että kirkollisverosta luovuttaisi, olisi se, että annetaan kaikille uskonnollisille yhdyskunnille oikeus maksua vastaan käyttää valtion veronkantojärjestelmää omien jäsenmaksujensa keräämisessä, minkä mä näkisin ihan mahdollisena. Ammattiliitoillekin. Mä mainitsin tässä uskonnolliset yhdyskunnat, miksei periaatteessa ammattiliitot yhtä lailla, että tavallaan musta se ydin on se, että kaikki niin kuin, uskonnolliset yhteiskunnat on samassa asemassa. Siis, miksei järjestötkin, että sitten ehkä niin kuin joku raja siinä, että minkä kokoiset. Mutta tavallaan periaatteellisena kysymyksenä musta se iso kysymys kirkon ja valtion erottamisesta löytyy kirkkolaista ja siitä, että kirkolla on jonkinnäköistä osuutta lainsäädäntövaltaan. Ja se on musta se ydin, eikä tämä verotus. Joo, ja Tapiolla oli molemmat laput ylhäällä. Nyt. Niin, jako mieltä. Ei, kun sä kysyit niin, että voisinko ajatella. Voisin, totta kai voisin ajatella vaikka mitä. Ennen kuin mennään tuon tyyppiseen niin ratkaisuun, niin pitää vähän niin kuin tässä edellä tuli, niin miettiä, että mikä se, niin kuin, sitten, se seuraava steppi on. Että on niin kuin, musta vähän niin kuin, mua häiritsee tässä keskustelussa koko ajan, teillä on niin kuin hyvin jotenkin, niin kuin, miten mä sen sanoisin, niin kuin tiukka jotenkin tämmöinen dogmaattinen niin kuin ajattelu tässä. Ja kun tämä yhteiskunnan kehittäminen ei ole noin niin kuin yksiviivasta, tai mulle tämä ei ole niin iso kysymys, että mä lähtisin niin kuin sillä, että kaikki vaan tuntuu. Täytyy ensin tietää, mikä on se seuraava steppi ja mikä on se ratkaisu. Eli veronkanto muutetaan, niin miten se muutetaan, tai mikä se ratkaisu on, vai lähdetäänkö, niin kuin tässä oli, kohtelemaan kaikkia samalla lailla, sekin käy mulle. Joo, se esitettiin, että kerää niin kuin itse kirkolle jäsenmaksun. Joo, näin oli. Helena. No, joo, mä oon kyllä sitä mieltä, että pidetään nykyjärjestelmä, en näe mitään tarvetta muuttaa sitä. Ja kirkolla on, niin kuin sanottu, niin oma roolinsa tuottaa sitä hengellistä hyvinvointia sen ohessa, mitä valtion maallisella puolella sitten toimii, eli täydentää sitä kautta. Se tämmöinen jäähyväisvero, nimenomaan jos se näin käytännössä toteutuu, että sitä veroa peritään
vuoden loppuun asti, olkoonkin, että olet vuoden alussa eronnut, niin ilman muutahan tämmöiseen pitäisi puuttua, että siinä ei mun mielestä ole nyt mitään semmoista syytä maksaa veroa semmoisesta, missä, jos et enää jäsenkään ole. Että nyt siinä varmasti jotain muuta, tai tämmöinen muutos pitäisi saada, ja se veron perintä pysäyttää, kirkollisveron perintä pysäyttää siihen, kun jäsen on kirkosta eronnut. No ei mulla oikeastaan. Joo, Jape. Joo, nyt tässä päästiin tähän, mitä Tapani alun perin kyseli tarkennusta. Tämä sisältää paljon asioita. Jos me ajatellaan ihan tuota hommaa, mihin me pyritään tällä hetkellä joka ikinen tässä ja muutama silläkin puolella, niin valtion päivä tavataan Jumalan palveluksella. Ja se on niin kuin virallista ohjelmaa, mihin on edellyttää, että kansanedustajat lähtisivät osallistumaan. Se on käsittämätöntä. Tämä kirkollisverokysymys on mun mielestä yksinkertainen. Mun mielestä siitä tulisi luopua. Varmaan tarvitaan jonkinlainen siirtymä, tai kirkko saa omat jäsenmaksukuponinsa teetettyä. Ja lähettää ne jäsenille niin kuin muutkin porukat. Ei mun käsittääkseni mikään muukaan uskontokunta täällä on kaatunut siihen, ettei ne sai tarvittavaa kolehtia kerättyä. Mutta se on varmasti kirkolle ongelmallinen siinä suhteessa, että nykyyhteiskunta on sen verran maalistunut jo, että moni vähätuloinen jäisi varmaan miettimään sitä, kun tulisi vuosittainen kirkollisverolappu ja ajattelisi sitä, että kuinka paljon sitä pitäisi rahaa laittaa. No sitten tämä kirkon osuus niin kuin valtakunnallisesti hyväntekijänä. Kirkko tekee kyllä hyvääkin työtä varmasti niin kuin sosiaalitoimen jatkeen, mutta niin meidän tekee monet kolmannen sektorin järjestöt ja kansalaisyhteisöt, eikä niillekään kerätä pyrkkaa valtion toimesta välttämättä lainkaan. Että tietysti voidaan puhua sitten valtion avustusosuuksista ja sen sellaisesta. Sitten tässä myös ongelmana sen, että meillä puolustusvoimat on edelleen kotiuskonto ja isänmaa. Jos ajatellaan sitä, että mikä ihmeen uskonto, kun meillä on hyvin paljon uskontoja Suomessa. Sitten on Jumalan kysymykseen jo poistuneen yleisen jäsenellä oli erittäin hyvä pointti. Minkä Jumalan pilkka? Täytyy muistaa, että on erilaisia uskomuksia. Mun käsittääkseni satanistien uskomukset perustuu nimenomaan kristittyjen Jumalan pilkkaan. Tämähän voidaan tämmöinen, tai ihan hyvä nyt tässä tulee näitä valtiosidonnaisuuksia esiin. Ja ne on tietysti tämmöisiä symbolisia. Meidän Suomessahan ei ole kauhean hyvä tämä symbolita, mutta meillä on perinteet aika vahvat. Ja mä näen, että esimerkiksi joku valtiopäivän jumalanpalvelus on osallistuminen, on toki tietysti vapaaehtoista, niin se niin kuin symboloi sitä, että jos sanotaan maallisella kielellä, että nämä kansanvalitut, korkeinta kansanvaltaa käyttävät henkilöt ovat vielä alisteisia jollekin. Kristityt nimittäin jumalaksi, voitaisiin myöskin nimittää, että ylemmälle auktoriteetille, vaikka kansalle sitten, ja ikään kuin nöyrtyvät siinä roolissaan siihen, että he eivät ole kaikki valtioita. Tämä on niin se symbolinen merkitys, mikä tällä valtiopäivän jumalanpalveluksessa tietysti on. Ja siitä voidaan olla monta mieltä, että onko se jäänne, joka joskus häviää, mutta sillä on tämmöinen yhteisön kannalta merkitys. No sitten kun ajatellaan tätä lainsäädäntöä, niin todellakin tämäkin tulee historiasta, että kirkkolakia, kun laki määrittelee kirkon ja kirkon velvollisuudet, niin sitähän muutetaan eduskunnassa. Ja sen käsittelyyn voivat osallistua vain kirkkoon kuuluvat kansanedustajat. Ei pidä paikkaansa. Eikö se enää pidä paikkaansa? Ei. Oho, okei, korjaa. Kaikki voi osallistua, mutta sisältö tulee kirkollisessa kokouksessa muuttamaan. No niin, on juuri tulossa siihen, että se voidaan vaan hyväksyä ja hylätä, ja se sisältö tulee kirkon itse määrittelemänä. Okei, kiitos tuosta korjauksesta. Minulla oli vain aikainen tieto. Sitten teologiaa tällaista. Joo, ja sitten tämä verokanto on viimeinen asia. Eli mä en näe sitä nyt kauhean suurena periaatteellisena kysymyksenä sen takia, että kirkosta voi erota. Kunnasta ei voi erota, eikä valtiosta. Tämä on yksi tapa kerätä, ja sitähän on perusteltu kirkon puolella minusta ihan järkevästi sillä, että kirkolla on eräitä velvollisuuksia, joita se hoitaa yhteiskunnan puolesta, niin kuin hautaus,
järjestelmä ja myöskin diakonia, eli tämä just mihin Jape viittasi, toimii tämmöisenä käytännön ikään kuin elimenä, joka tavoittaa niitä ihmisiä, joita ei kukaan muu tavoita. Ja siinä mielessä voi sanoa, että se veronmaksu on kuitenkin myöskin yhteiskunnan luottamus, eli se tavoittaa nyt yhteiskunnan vähäosaiset. Ja mä luulen, että osa ihmisistä kuuluu jopa kirkkoon sen takia, että sillä on tämä luottamus, ettei niinkään ehkä aina uskonnollista syystä. Ja tässä voi tietysti tätä miettiä, että onko tämä järjestelmä hyvä vai huono, mutta sitten mä en niin kuin näe itse tarkoituksellisena sitä, että lähdetään nyt vain sen takia muuttamaan, että periaatteellisesti niin kuin vastustetaan. Jos se toimii hyvin kaikkien kannalta, niin miksi sen ei voitaisiin antaa olla myöskin? Tässä parin viimeisen puheenvuoron aikana tämä keskustelu laajeni tästä verotuksesta myös tähän valtiokirkkojuttuun ja täältä tuli sitten jo kommentteja, eli siis meidän ylipäänsä keskustelu alkaa lähestymään loppuaan, eli voidaan alkaa käyttää tällaisia niin kuin loppupuheenvuorotyyppisiä juttuja, eli säkin voit saa vastata muuhunkin kuin verotuskysymykseen. Minä käytän viimeinen puheenvuoro ja olen tästä verosta, että ilman muuta pitäisi luovuttaa. Se on kustannuskysymys, se on erittäin kallista tapaa kerätä vähän rahaa. Kirkolla, yhdellä kirkolla, kahdella kirkolla on täysin helpot mahdollisuudet. Heillä on listat omasta asiakkaista, on oman jäsenistä asiakkaista ja se on heidän tehtävä. He muuten keräävät valtion rahamäärät heidän seurakunnasta. En mä näe mitään ongelmaa. Ei se ole valtion tehtävä, se kantuu tähän asioihin. Ja miksi vaan kahdelle kirkolle? Että juutalaisilla on sama oikeus, mutta he eivät. Tämä on toinen kysymys, joka liittyy tähän uskontoon, että paavi on Jumalan edustaja maan päällä. Ja sama kunnias Elizabeth on Englannin kirkon päällikkö. Ja se antaa hänelle semmoinen enkelimaista asema, mikä mun mielestä on vähän samantyyppinen asia kuin esimerkiksi Halonen menee kirkkoon hänen miehen kanssa silloin aikanaan, että se on ikään kuin, hän on vähän parempi ihminen, että se on se kuva, joka monet saa, ja mä en pitää sitä hyvänä. Että vaikka tämä on traditio, vaikka tämä on maan tapa, että maan tapa myöskin on se, että protestantti, pappi, on semmoinen nuukka ihminen, joka määrää, mikä on seurakunnan elämän tavat, moraaliset tavat. Mun mielestä tämä maailma on ohi jo. Ja mä haluan, että meidän valtio hoitaa valtiolliset asiat, lait, kirkoslaki ei tarvita. Että muuten meillä pitäisi olla synagogilaki tai islamilainen laki. Se aika on mennyt, että valtion tehtävä on selvä ja sitten mä otan tämä diakonislaitos ja diakonin, että se on myöskin valtion edustajat, monet kansanedustajat ovat diakonissa mukana ja tämä on sama asia, että ne käytetään asema hyväksi, että se on ikään kuin ikiliikkuja, ne on hyvin mukavia työpaikkoja. Joka harva saat ja ne tiukasti pidetään kiinni. Joo, kiitos. Nyt tässä on noin minuutti aikaa Orso ja mennään tästä vaikka järjestyksessä. Kiitoksia. Tapani Ruokanen otti hyvin esiin tämän, miten valtiopäivien avajaisen jumalanpalvelussa on symboli. Mutta se on nimenomaan symboli sille, että on niin kuin kansainvälisten yläpuolella joku ylempi auktoriteetti, eli Jumala tai toisaalta tuossa kuningas. Mun mielestä se on niin kuin aika samaa ajattelutapaa. Ja tämä on nimenomaan symboli, jota vastustan. Joo. Mun mielestä kansanedustajien yläpuolella on kansa. Sitä varten meillä on vaalit. Ja pikemminkin tämä tilaisuus on se symboli, jossa viitaa tämä, että haluaisimme kansanedustajaksi. Ja yleisössä on kuulemassa niitä, jotka harkitsevat oman harkintansa mukaan, haluavatko ketään meistä kansanedustajaksi. Ja tämä on se, missä meidän pitää nöyrtyä ja kertoa yleisölle, miten me koemme asiat, ja eikä se Jumalan edessä. Sitten lopetukseksi kaksi kohtaa. Toinen on kiitokset paneelin järjestäjille siitä, että missään vaiheessa ei ole kenenkään vakaumusta lähdetty kysymään. Koska näin sen kuuluukin olla. Jos me uskotaan politiikkaan, politiikkaan ei kuulu uskonto, niin myöskään se, onko ihmisillä mahdollisesti jotain vakaumuksia, ei kuulu kysymyksenä poliittiseen paneeliin.
Itse olen toki kolmannen polven uskonnoton, mutta se ei, se ei ole kysymys, jota, se, että puheenjohtaja ei tätä kysynyt, on mielestäni erinomaisen hyvä asia ja osoittaa syvää ymmärrystä asiasta. Ja toinen pointti, suomalaisessa järjestelmässä äänestetään kuitenkin ensisijassa puoluetta eikä vain ihmistä. Katsokaa myös puolueiden kannan kysymyksiä, jotka teitä kiinnostaa. Käsittääkseni täällä on edustettuna kaksi puoluetta, joilla on jollain tasolla kirkon ja valtion erottaminen puolueen kantoihin kirjattuna, jota siis olemme minä ja Anna näiden puolueiden edustajat. Olen minäkin. Kohta tarja, siis tällä puolella pöytää on kaksi puoluetta. Pöydän sillä puolella on ainakin kaksi puoluetta. Anna. Joo. Samaten on sitä mieltä, että tämä oli erittäin hyvä, hyvä näkökulma Tapani Ruokaselta, että esimerkiksi näiden avajaisjumalan palvelusten merkitys on ennen kaikkea symbolinen. Mä näen sen symbolin merkityksen pikkusen eri tavalla. Mulle se hahmottuu myös sillä tavalla, että se symbolisesti määrittää sitä, että mikä meidän yhteisössä on normaali niin kuin katsomus tai mikä meidän yhteisössä on niin kuin normaalisuuden uskonnollisuuteen ja uskonnottomuuteen. Ja tämä on semmoinen asia, mikä menee niin kuin läpi tämän koko keskustelun. Siis tosiasia on se, että tällä hetkellä sanoisin, että meidän yhteiskunnassa on aika helppoa elää, oli uskonto mikä tahansa tai niin kuin myös uskonnottomana ihmisenä. Että semmoinen, mitä tiedetään, että jossakin päin maailmaa on niin kuin todellista vainoa tai niin kuin isoja ihmisoikeusongelmia, niin sellaisia meillä ei ole. Ja siksi monet näistä kysymyksistä, mistä me keskustellaan, on nimenomaan symbolisia. Eli nähdäänkö me, että mikä tahansa tapa lähestyä maailmankaikkeutta ja näitä niin kuin isoja maailmankaikkeuteen liittyviä kysymyksiä, niin mikä tahansa tapa on yhtä arvokas ja niin kuin yksilöt on täysin vapaita sen tekemään. Ja musta nimenomaan silloin sellaiset käytännöt, joissa me erilaisiin symboleihin viestitetään, että olet vapaa valitsemaan, mutta kuitenkin tämä yksi tapa on enemmän meidän yhteisen tapa kuin joku, niin sellaisista pitäisi luopua. Kiitos. Joo, kiitoksia. Tähän loppuun ehkä riittää, kun sanon sen, että niin kirkon roolista ja merkityksestä yhteiskunnassa ja miten se sitten ilmenee, niin on hyvä ja syytä käydä keskustelua ja se täytyy olla avointa. Tämä paneeli on minusta niin osoittanut sen, että tässä on painotuksia, että miten isona kysymyksenä ja ongelmana tämä nykytilanne on ja nähdään. Mä en näe sitä niin ihan hirveän isona. Mutta ymmärrän niiden näkökulmaa, jotka pitää sitä isona kysymyksenä. Helena? No joo, miten se olikaan, että mä olin se uskonnollinen oikeisto tai jotain muuta vastaavaa. Mulla on nimenomaan taas vähän Japen kommenttiin nyt tarttunut tästä maallistumisesta. Näen kyllä, että kirkolla on entistä tärkeämpi rooli yhteiskunnassa turvattomuuden ja maallistumisen takia tuoda niitä maallisia arvoja, korkeampia arvoja, hengellisempiä arvojakin ihmisten tietoisuuteen. Ja myös kansanedustajille täällä, kun tuolla nyt olen ollut tuolla eduskunnan uumenissa kansanedustajan avustajana viimeiset 3 vuotta, niin ja miksei sitten, jos itsekin siellä kansanedustajana on, niin kyllähän tietysti on hyvä, että on tämmöinen symbolinen arvo tai voima, joka sitten on vielä niin kuin kansanedustajien yläpuolella, joka ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö kansanedustajat ole nimenomaan kansaa varten. Se on se mahdollinen puoli, mutta ehkä on ihan paikallaan, että on myös tämmöinen joku korkeampikin arvo, symbolinen arvo olemassa vielä tämän maallisen lisäksi myös kansanedustajilla. Eli maallinen lakipäistö, se on Jumala. Niin, ei ole kaksi minuuttia aikaa, eli Jäpe alle minuuttia. Oliko Tapani aluseksi vielä sanoa jotakin vai? Saanko minä myös puheenvuoron? Ei enää. Mä sanon tähän näin sen verran, että kirkollisveroa muun muassa on perusteltu pitkään hautaustoimella. Hautauksesta maksetaan erikseen vielä sitten, kun heittää luut nurkkaan. Mun mielestä me voitaisiin vallan mainiosti siirtyä pikkuhiljaa Suomessa siihen, että yhteiskunta hautaa kuolleet, tehdään se sitten miten tahansa, uskonnollisia seremonioita pitäkö sitten kuka tahtoo. Me voidaan ottaa tämä taakka helposti yhteiskunnalle hoidettavaksi, ei tarvitse kirkon kantaa siitä huolta. Mutta se
on vielä mun mielestä pakko sanoa tässä niin kuin keskustelussa valtio ja kirkon näistä kuvioista, niin mä itse ammattiyhdistysaktiivina näen erityisen ongelmallisena sellaisen seikan, että kirkon piirissä on Suomessa, joka niin kuin pitää meillä lainsäädäntövaltaa käytännössä käsissään, niin työelämän lakeja, ne on poljettu tomuun. Tasa-arvosta ei puhettakaan sukupuolten välillä, ei eri vakaumusten välillä. Ja sitten sen lisäksi vielä se, että tosiaan työsopimuslakia ei kunnioiteta lainkaan, että aivan kohtuuttomia ehtoja on esimerkiksi nurmeleikkaajille saattaa olla hankalaa. No niin, nyt ollaan menossa toisiin paneeleihin. Mä haluan kiittää tässä vielä symbolista valtaa kansanedustajien yläpuolella. Kiitoksia. Joo, kiitoksia kaikille paneelitteille yleensä. Niin, jaha, se on niin kuin aika matalaa.